No niin, ruvetaan aloittelemaan. Viimeisetkin taitaa sieltä jo tulla. Joo, eli tervetuloa Katsemaahan ja Sato paremmaksi tapahtumaan. Ravinnerenkihanke tämän tosiaan järjestää. Ja hanke toimii tässä Pohjois-Savo ja Pohjois-Karjalan alueella. Ja maanrakenne ja ravinnekierto, ravinteet ja kierrätyslannoitteet on meillä ollut tässä hankkeessa esillä. Ja minä en kauan puhu, että päästetään heti Tuomas Mattila puhumaan, mutta sen verran sinne etäosallistujille, että sinne chat-seinälle voi esittää kysymyksiä, mikäli niitä tulee. Ja aina esityksen lopussa voi täällä salissakin sitten kysellä, ja minä tätä mikkiä kiikutan sitten, niin kuulee etäosallistujatkin kysymykset. Ja sitten etäosallistujat voi myös laittaa sinne chattiin, jos ääni ei kuulu tai on muuta häikkää ohjelmassa. Mutta tervetuloa paikalle ja päästetään vaan Tuomas Mattila ääneen. Kuuluuko? Kun nyt kuuluu. Kuuluuko liian kovaa? Kuuluu. Voiko sille tehdä mitään? Ei. No, siirrän tätä tästä. Hyvä on. Okei. Okay. Eihän kellä ole semmoista, millä pääsee. No mä napsuttelen täältä eteenpäin. Niin, se ei toimi, mutta napsuttelen tuolta eteenpäin. Joo, eli hyvää huomenta kaikille. Mä oon Mattilan Tuomas. Mä oon ensisijaisesti maanviljelijä. Sitten mä teen Helsingin yliopistolle hommia nyt yliopistotutkijana Osmo-hankkeessa ja jonkin verran hommia Suomen ympäristökeskukselle. Ja sitten mä teen jonkin verran neuvontahommia. Mutta ketju oikeastaan menee. Tykkään tästä sekavasta paletista niin hirveästi, koska tässä pysyy kartalla siitä, mitä tapahtuu tiedemaailmassa. Osmo-hankkeessa, mistä mä kerron kohta, niin siinä me yritetään peltokokeiden avulla ja villiöiden kanssa yhteistyössä korjata ongelmalohkoja, oppii kaikkea kehittelee työkaluja ja sitten omalla tilalla pääsee testaamaan, että onko se työkalu, mitä mä kehittelen, niin yhtään mitään järkeä. Ja näin. Ketkä kaikki on kuullut Osmo-hankkeesta? Aika moni. Ketkä kaikki on neuvojia? Aika moni. Hyvä. Meillä siis tarkoituksessa nyt Osmo-hanke on päättymässä, niin tarkoitus on pistää työkaluja mahdollisimman paljon käyttöön myös toiminta-alueen ulkopuolelle, jotta saadaan kasvukuntoasioita eteenpäin. Niin siinä mielessä hauskaa, että täällä on näin paljon neuvoja. Mä jatkan parilla muulla vähän hassummalla kysymyksellä. Kuinka moni teistä on ikinä pelannut shakkia? Aika moni. Kuinka moni teistä harrastaa shakkia? Ei kukaan. Mä olisin jatkanut kysymystä, että niistä, jotka harrastaa shakkia, kuinka moni teistä harrastaa shakkia ilman pelilautaa, niin että pidätte kaikki nappuloiden sijainnit mielessä. Tunteeko kukaan sellaista ihmistä? Minäkään en tunne sellaista ihmistä. Seuraava kysymys olisi varmaan se, että kuinka moni pelaa silleen shakkia, että pelaa yhtä aikaa useampaa peliä niin, että ei ole pelilautaa ja pitää kaikki nappulat mielessään. Hyvin, hyvin harva ihminen. Tiedätkö, mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että normaali ihmisen työmuistiin mahtuu 3 asiaa. Oikein mä epäilen, että mun vaimon, joka todennäköisesti katsoo tuolta, niin sen mieleen ehkä mahtuu 5 asiaa. Mä olen epäillyt siitä. Mutta ainakin mun mieleen mahtuu noin 3 asiaa kerrallaan. Sitten tulee 4 asiaa, niin se rupeaa lipsumaan jo pahasti. No sitten tulee seuraava kysymys kaikille viljelijöille, niin montako peltolohkoa teillä on? Onko niitä yli 3? On, joo. Montako asiaa voi olla pielessä peltolohkolla? Parikymmentä. Eli tässä on pieni pulma näin niin kuin ihan vaan sen kannalta, että me ei ole sellaisia ihmisiä, jotka pelaa simultaani shakkia mielessään. Ja sitten meillä on kuitenkin aika monta pelinappulaa aika monella eri pelilaudalla. Niin tämän kaiken pitäminen mielessä niin, että osaa tehdä fiksuja strategisia päätöksiä ja päästä pelissä niin kuin tavoitteisiinsa ja päästä eteenpäin. Niin siihen tarvii jotain työkaluja. Ja semmoisia me ollaan yritetty kehittääkin. Eli miten nyt sanoisi? Mä itse tykkään verrata sitä, että maanviljely on oikeastaan shakkia. Niin kun, se on tosi pitkä shakkipeli oman tilan kanssa silleen, että
tässä olisi nämä nappulat, tässä olisi mahdolliset siirrot. Mä ajattelin tänä vuonna tehdä tommosia siirtoja ja sitten katsotaan mitä tapahtuu. Ja ensi vuonna katsoa, että nappulat on taas tossa ja sitten tehdään siirtoja ja näin. Ja sitten sitä jossain olisi tulee joku toinen pelaamaan sitä shakkipeliä toivottavasti, koska se ei välttämättä yhdessä viljelijäurassa lopu. Mutta tuosta OSMU-hankkeesta me käynnistettiin se 2015, saatiin rahoitus 2016, me oltiin innostuneita, aloitettiin se ennen rahoitusta, ja se loppuu nyt 2018. Ja siinä niin kuin iso ajatus on se, että me tehdään työkaluja ja osaamista maan kasvukunnan hoitoon yhdessä viljelijöiden kanssa. Meillä on erinäköisiä osaamisryhmiä, missä me on testailtu ja kehitelty näitä työkaluja, viljelijät soveltaa niitä omilla tiloillaan, ja sitten jos ne ei toimi, niin me tehdään työkalut uusiksi. Ja nyt meillä on alkaa viime vuosi hankkeessa, niin yritetään saada näitä työkaluja mahdollisimman paljon hyötykäyttöön. Meillä on siinä viljelijäkoulutusta, tilakoetutkimusta, 8 hyvää viljelijää valitsi 8 huonoa lohkoa ja niille hyvät vastinparit. Ja sitten meillä oli sellainen kunnianhimoinen ajatus, että me saadaan 3 vuodessa se huono lohko kasvamaan paremmin kuin se hyvä. Ja tietenkin epäonnistuttiin dramaattisesti, mutta jollain lohkoilla onnistuttiinkin. Sitten meillä on menetelmäkehitystä. Yritetään niin kuin miettiä, että miten maankasvukuntaa voi havainnoida ja mitata. Ja nyt meillä on tulossa vähän niin kuin työkalupakki tästä. Tällä hetkellä työkalupakki, siitä on vain pieniä palasia maankasvukunta.fi-osoitteella. Ne työkalut, mitä mä tänään näytän tässä, niin mä laitoin niistä ensimmäiset versiot kilpiantila.net-sivuille, eli meidän tilan sivuille, missä on esimerkit, mitä mä käyn tänään läpi. Mutta OSMUn sivuille tulee pikkuhiljaa tässä kevään mittaan nämä loputkin työkalut, kun saadaan hiottua. OSMU-hankkeessa ajatus on se, että viljelijän tärkeimmät resurssit on maan kasvukunto ja viljelijän oma osaaminen. Ja kummankin kehittäminen on vähän niin kuin pitkäjänteinen prosessi. Ajatus, että parannetaan osaamista, se saa aikaan tämmöisen hyvän kehän, jossa suunnitellaan ja toteutetaan ja seurataan ja määritetään ja tulkitaan ja tehdään johtopäätöksiä ja osaaminen kehittyy ja sitten tapahtuu hoitotoimia, jotka kehittää maan kasvukuntoa ja hommat menee eteenpäin. Ja siis se on ollut hauskaa tässä OSMU-hankkeessa, tosi monella tilalla tämä, niin kuin, tämä menee just näin. Ja se on tosi hauska seurata sitä, kun viljelijöiden osaaminen kehittyy, sitten tekee muutoksia pellolla ja sitten ne on aivan niin kuin riemuissa siitä hommasta. Nyt joitain työkaluja, mitä meillä on, mitä tänäänkin käyn läpi, niin yksi on tämä maankasvukunnan hoitosuunnitelma. Se on se meidän shakkilauta. Siihen saa laittaa kaikki lohkot ja kaikki ongelmat ja tarkasteltua sitä ilman, että tulee ahdistus. Koska kyllä se, mä epäilisin, että tosi monella viljelijällä, muullakin viljelijällä kuin mulla on, se tilanne, että jos sitä vaan rupeaa tarkastelemaan ilman mitään niin kuin lomakinta tai työkalua, että mulla on kaikki nämä lohkot, tuolla lohkolla viiputtaa tämä ja toi ja tämä ja tuolla toi ja tämä ja toi ja tämä ja näin, niin se niin kuin jossain vaiheessa tulee semmoinen, että ongelmia on vaan ihan liikaa, että mä teen jotain, niin kuin, miten tätä saa yksinkertaistettua, sitten tekee jotain hölmää. Mutta sitten kun on jonkinnäköinen työkalu siihen hommaan, niin voi niin kuin ensin listata, että mitä kaikkea ongelmia täällä on, ja vähän tarkastella niitä itsensä ulkopuolelta, että mitäs mä lähtisin korjaamaan ja miten. Sitten meillä on hoitotoimenpiteiden priorisointilomake. Sitten meillä on kationin vaihto, kapasiteetti ja kalkitustarvelaskuri, tilan koneketjujen tiivistymisriskien arviointilaskuri, kasvukunnan havainnoinnin menetelmiä ja sitten viljelykierron vaikutusten arviointimenetelmiä. Tän aamupäivän tunnin puheenvuoron aikana mä ajattelin jutella ohjelman mukaisesti viljelyvuusanalyysin tulkinnasta tuolla kationin vaihtokykylaskurilla ja sitten tiivistymisriskien arvioinnista. Ja sitten näyttää ihan muutaman yksinkertaisen menetelmän, millä voi arvioida kuivitusongelmia pelloilla. Ja nyt tavallaan, että jos te saatte nämä asiat kohilleen, niin teidän pellot on jo paremmassa jamassa kuin 80% Suomen pelloista. Sitten sen jälkeen aletaan olla niin kuin jo aika voiton puolella. Iltapäivällä katsotaan viljelykierron vaikutuksia ja sitten tätä koko hoidon suunnittelua. Ja tosiaan, jos teillä tulee kysymystä tai niin kuin tulee sellainen olo, että miten tämä liittyy mun oman tilan juttuihin tai niihin ihmisiin, joita mä neuvon, niin keskeyttäkää. Mä oon täällä auttamassa teitä oppimaan ja saamaan näitä sovellettua. Nyt lähdetään tuosta ongelmalohkojen tunnistamisesta. Ja tässä on sellainen, niin kuin, tai jos onkaan tässä laserpointeri. On varmaan, mutta mä palaan asiaan iltapäivällä. Nyt mä oon viuhdun käsillä.
Tuossa on ajatus, että täällä on niin kuin... Haluatko sä katsoa, onko tässä laserpointteri? Hyvä. Eli ihanteellisessa maailmassa, niin tämähän menisi niin tämä homma, että mitä enemmän panostaa lohkoon, sitä isompi sato sieltä tulee. Ja kun esimerkiksi lisää lannoitusta, niin sato menee tuon mustan käyrän mukaisesti. Se kasvaa tolleen, ja sitten jossain vaiheessa tulee Suomen oloissa absoluuttiset rajat vastaan, eli meiltä loppuu auringon valo tai vesi, ja sitten meillä on 20 tonnia vehnää hehtaarilta. Oho, no niin, hyvä. Eli vähän niin kuin sellaisessa ihanteellisessa maailmassa tai kukkaruukussa tai tämmöisessä, niin tämä homma menisi näin, että mitä enemmän me panostetaan pellon tai kasvustoihin niin sanotusti, niin sitä korkeampi sato. Ja sitten jossain vaiheessa tulee vastaan tämä absoluuttinen satopotentiaali, joka on siis suomeloissa huomattava. Meillä on tosi hyvä maanviljelyyn. Meillä on kesäisin pitkät valoisat päivät, aurinkoenergiaa hirveät määrät, meillä on vettä. Mä katsoin viime vuoden äärimmäisten säiden karttaa, siis EU teki sellaisen kartan, missä oli äärimmäiset sääilmiöt, jotka ovat heikentäneet satoa valtavasti. Ja nyt niin kuin Suomessa tuntuu siltä, että viime vuosi oli semmoinen, mutta monessa Euroopan maassa se tilanne oli paljon pahempi, johtui siitä, että vettä vaan ei tullut. Ja Suomessa on ongelma, että sato oli hyvä, mutta sitä ei saanut puitua pääosin. Täällä oli myös ihan älyttömän kylmä. Mutta sitten meillä on erilaisia kasvukunnon rajoitteita. Eli jos meillä onkin tilanne, että lohkolla piiputtaa joku, joka rajoittaa sen tuohon 6 tonnin hehtaarilla, niin me saadaan pistää kuinka paljon vaan lannoitteita ja satotaso on tuossa. Sitten siellä saattaa olla toinen rajoittava kasvutekijä, joka rajoittaa sitä tuohon 4 tonniin, näin poispäin. Ja nyt viljelijänä tietty, me voidaan panostaa kasvien kasvuun siten, että me lisätään lannoitusta, mutta me ei oikeastaan kannata lisätä panostusta enempää kuin missä alkaa hyödyt laskea. Sitten sen jälkeen me kannattaa ruveta panostamaan siihen, että mikä siellä pellolla oikeastaan piiputtaa, miten me saadaan se kuntoon. Ja näihin ensimmäisiin vastauksiin, niin teillä kaikilla on jo käytössä ja tuttuna hirveän hyvä työkalu. Viljavuusanalyysi. Siinä on vaan pulmana tässä viljavuusanalyysissä, tästä tulee pieni tämmöinen informaatioähkö ja ahdistus. Mitä tällä tehdään, miten tätä käytetään, miten tämän avulla, miten tämä muutetaan siihen shakkipelin ruudukkoon, että mitä ongelmia tässä on, miten mä korjaan näitä. Ja tuossa on mun tilan lohkoja tuossa, mä ajattelin käyttää tässä esityksen aikana oman tilan esimerkkejä, koska se on tila, joka on mulle tutuin, ja myös siinä mä oon tehnyt kaikennäköisiä toimenpiteitä, joista osa toimii ja osa ei. Mutta tätä kun rupeaa katsoa, niin ensimmäisenä tietty näkyy, että täällä on happamuudet, aika lailla korkeanpuoleiset. Täällä on jotain puutteita. Näin. Korvat silmittymään. Mut käydään tässä vähän läpi sitä, että miten mä suosittelisin, että tätä käydään läpi ja miten tätä lähtee luokittelemaan ja löytämään tästä toimenpiteitä, millä me saataisiin tämä kuntoon. Se... Yksi on hyvä periaate tässä on pöllitty semmoista amerikkalaiselta viljelijältä ja neuvojalta kuin Gary Zimmer, joka sanoi, että nämä niin kuin maaperän kemiajutut, nämä on ihan älyttömän monimutkaisia, mutta ei tästä tarvitse tehdä hirveän monimutkaista. Se menee vaan silleen, että jos ravinteita on liian vähän, niitä laitetaan lisää. Jos niitä on liikaa, niin niitä ei laiteta lisää. Tämmöinen ihan niin kuin yksinkertainen jako. Ja tällä pääsee jo aika pitkälle. Sitten jos haluaa ajatella niin kuin teoreettisemmin tätä hommaa, ja meillä on viljavuusluokat ja sitten meillä on satovaste. Ja periaatteessa tämä menee niin, että silloin kun mulla on tyydyttävä hyvä välillä, niin me saavutetaan 95-100% sadosta. Ja sitten kun on menty tänne huonoon, niin me saavutetaan enää 50% sadosta. Sitten on ehkä kysymys, miten näitä yhdistelee. Että jos entäs meillä onkin kaksi huonoa, niin onko se sitten 25% tai jotain näin, mutta se sikseen, tai sitä voi miettiä, sitä, että miten näitä yhdistelee, mutta perusperiaate on se, että kaikki, missä on ravinnepitoisuhteet alle tyydyttävän, on järkevää lisätä niitä, kunnes päästään tälle niin kuin tyydyttävä hyvä alueelle. Jos ravinteita on liikaa, niitä ei kannata lisätä. Ja sitten kun ollaan tässä ylläpitovyöhykkeellä, niin periaatteessa meidän pitäisi lisätä vuosittain ravinteita sen verran, kun sadossa poistuu
niin pysytään siinä, paitsi jos meillä on maahan varastoituneena hirveitä määriä ravinteita. Nyt on tietty pulma, että useimmat kasvuohjelmat ja lannoitussuositukset, joita viljelijöille annetaan, niin olettaa, että kaikki ravinteet on tässä. Eikä se ole siis mitään vikaa, ne vaan niin kuin pitäisi muistaa niiden ohjeista, että ensimmäinen tarkistus, ovatko kaikki viljavuushivenesi myös hivenet tyydyttävä hyvä luokassa. Jos kyllä, saat jatkaa lannoitussuosituksen lukemista, muussa tapauksessa lopeta heti. Mutta näin ei tehdä, koska silloin menetettäisiin 99% asiakkaista. Mutta se lähestymistapa tässä on, niin kuin, että viljavuusanalyysiä voi lähteä tulkitsemaan, se tunnistaa, missä on vikaa, ja oivaltaa, että näitä pitää lähteä korjaamaan. Ja käytännössä tämä on vähän monimutkaisempaa. Käytännössä tämä on tosi paljon monimutkaisempaa. Tässä on yksi tapa olla sitä vähän vähemmän monimutkaisesti. Tämä on Nova Crop Control. Hollannista teki tämmöisen yksinkertaisehkon kaavion, miten ravinteet vaikuttaa toisiinsa. Meillä on kationiravinteet, jotka kilpailee keskenään. Jos meillä on liikaa kalsiumia, se vähentää magneesiumin, kaliumin ja natriumin ja ammoniumin saantia. Sitten meillä on anioniravinteet, mitkä kilpailee keskenään. Sitten meillä on hivenravinteita kahdessa joukossa, mitkä kilpailee keskenään. Ja sitten on joitain tämmöisiä niin kuin yksittäisiä. Sinkki ja fosfori vaikuttaa toisiinsa, kalsium ja boori vaikuttaa toisiinsa. Ja sitten meillä on pH-riippuvuuksia. Eli jos meillä on ongelmana se, että meillä jotain ravinnetta on liian vähän, niin se vika voi oikeastaan olla se, että meillä on jotain ravinnetta vähän liikaa. Mutta kun me päästään kaikissa tässä vatupassissa kuplien väliin kaikkien ravinteiden osalta, niin ongelma poistuu. Siihen asti, kun me ei ole päästy kuplien väliin, niin meillä on semmoinen maailma, jossa me joudutaan vähän korjailemaan erinäköisiä ongelmia. Yksi semmoinen, yksi esimerkki, me menen huomenna Seinäjoelle puhumaan lietelannan käsittelystä. Niin siinä on hyvin mielenkiintoisia juttuja niin kuin liittyen siihen, että jos on esimerkiksi biokaasu mädätettä, jossa on hirveä määrä kaliumia ja ammoniumtyyppejä, niin sitten se aiheuttaa kalsiumin puutteen kasville. Ja sitten lypsykarjatilalla kalsiumin puute alkaa olla aika huono juttu. Tai sitten jos maahan tulee hirveä määrä nitraattia, niin se saattaa aiheuttaa rikin puutteen ja kaikkea tämmöistä. Et yksi tapa parantaa kasvin ravitsemusta on vähentää tiettyjen ravinteiden liikasaantia. Mutta se, miten tämä on ajateltu, jotka on joskus kokeillut shakkia, niin tietää, että on semmoisia niin kuin shakkikirjoja, jotka kertoo, että tässä on joku tämmöinen vaikea venäläisen nimellä varustettu siirtomuuvi, joka perustuu näin. Mä en itse pelaa shakkia, koska mä aina häviin siinä. Mutta tämä on vähän samantyyppinen ajatus, eli niin kuin jonkinnäköinen keittokirja siihen, että miten tätä kannattaa lähteä lähestymään, mitä kannattaa tehdä ensin ja miten lähdetään siitä eteneen. Ensimmäinen oikeastaan maalajiluokitus. Onko se pellot, mitä meillä on, niin onko ne oikeastaan kevyitä, keskiraskaita vai raskaita? Se vaikuttaa hyvin moneen asiaan. Se vaikuttaa tiivistymisherkkyyteen, vedenläpäisykykyyn, ravinteiden pidätyskykyyn, muokkautuvuuteen, moneen asiaan. Sitten arvio multavuudesta. Pitäisikö meidän nostaa multavuutta? Arvio pH:sta. Onko pH liian korkea tai matala? Sitten katsotaan kalsium- ja magneesiumtilanne. Kalium- ja fosforitilanne, rikki- ja booritilanne ja sitten hivenet, kupari, sinkki ja mangaani. Ja tässä kannattaa lähestyä niin kuin isoista asioista kohti pieniä asioita, koska jos meillä on esimerkiksi lohko, jossa on erittäin kevyt lohko, alhainen multavuus, niin me tiedetään, että sen kyky pidättää ravinteita on hirveän heikko. Jos me lähdetään korjaamaan ravinnesuhteita kalkituksella, me aiheutetaan hyvin helposti ravinne-epäsuhtia. Toisaalta, jos me lisätään sinne vaikka kaliumia, josta on puute, niin se kaliumi huuhtoutuu koko ajan pois, koska se maa ei vaan kykene pidättää sitä. Sitten jos me taas sen sijaan katsotaan, että okei, multavuutta pitää lisätä, me ruvetaan lisäämään isoja määriä orgaanista ainetta sinne maahan, sen orgaanisen aineen mukana riippuen siitä, mitä me käytetään, niin tulee kaliumia, fosforia, rikkiä, hiveniä, kalsiumia, magneesiumia. Eli me voidaan siinä vaiheessa jo sitten niin yrittää saada se pelto tasapainoon samalla, kun me tuodaan niitä orgaanisia aineita. Toisaalta kalkitus, kalsium-magneesium-suhteiden ja määrien avulla ja pH-säädöllä voidaan vaikuttaa kaliumin ja fosforin saatavuuteen. Jos me ei korjata
me joudutaan vuosittain syytämään isoja määriä kaliumia ja fosforia maahan. Jos me korjataan toi, niin voi olla, että nämä korjautuu itsestään. Ja näin. Eli ajatus on, käydään vähän tätä läpi, ryhmitellään lohkoja ja sitten lopuksi meille jää tilanne, että joidenkin asioiden kanssa me joudutaan vaan elämään. Sitten me tehdään lohkokohtaista lannoitusta, millä me paikkaillaan näitä. Mutta tämmöinen niin shakluuna tähän viljelysanalyysin tulkintaan, ongelmalohkojen tunnistamiseen ja siitä pääsee, niin kuin toimenpiteisiin pääsemiseen. Ja kun toi, miten tämä nyt sanoisi? Mun mielestä tämä oli niin vaikea tulkita aina. Ja sitten mä olin kateellinen amerikkalaisille, jotka, joilla on kiva tämmöinen kationinvaihtokykyyn perustuva lannoitussuositus, mikä on paljon helpompi tulkita. Ja jossa ei tule epävarmuutta siitä, että onko maalaji määritetty oikein ja onko sen takia noi kaikki leimat pielessä. Niin sitten mä kehitin monta vuotta sitten tämmöisen kationinvaihtokykylaskurin amerikkalaisten viljavuuslabrojen tulosten perusteella. Ja tämä antaa vähän erinäköisen tulkinnan tähän. Tämä rupeaa vastaamaan näihin ensimmäisiin kysymyksiin. Ja nyt mä oon siis kaikille neuvojille, jotka on täällä, niin pitää todeta, että tätä nykyään aina ennen kuin mä aloitan neuvonnan kenenkään kanssa, niin mä pyydän siltä viljavuusanalyysitulokset. Sitten mä laitan ne tuonne kationinvaihtokykylaskuriin. Ja sitten sen jälkeen mulla on joku edellytys antaa minkäännäköisiä neuvoja sille ihmiselle. Koska tuossa niin kuin esimerkiksi jos ihminen rupeaa kyselemään vaikka vinkkiä ja vaan rengastuksesta, niin se, että onko siellä savimaita, multamaita vai hietamaita vai hiesumaita vai hiuemaita ja mikä on niiden multavuus, niin on aika ison vastauksen siihen, että mitä sen pitäisi tehdä. Sitten kun tässä näkee, että kuinka paljon sillä on erinäköisiä maan kasvukunto-ongelmia kemiallisella viljavuudella, niin tietää, että kannattaako se laittaa niihin renkaisiin 25 000 euroa vai 2000 euroa ja pistää loput kalkitukseen. Tai sitten semmoista ihan yksinkertaista kysymystä, että mikä muokkausväline sopii tuolle tilalle. Riippuu hyvin paljon siitä, mikä se maalaji on. Se maalaji näkee oikein suoraan tuosta kationinvaihtokyvystä. Sitten jos mä rupean neuvomaan ihmisille, että tässä olisi tämmöinen muokka, ja se toimii hienosti savimailla. Onko sulla savimaita? Sitten se villiä vastaa, että no viljavuusanalyysin mukaan ne on ehkä savimaita, mutta minusta tuntuu, että ne on ne kyllä aika harmaita. Niin, tosi vaikea saada selkoa. Tästä saa hyvin selkoa. Mä näytän kohta, miten toi tulkitaan, ja muutos tuon kaavio siitä. Ja tämä ei ollut siis mitenkään motkotuksena villiöiden ammattitaitoon tunnistaa maalajeja, vaan se on ihan hauska. Mä löysin sen tutkimuksen joskus, missä oli tehty sellainen tutkimus, että eri puolilla maailmaa oli pyydetty viljelijöitä näyttämään savimaa. Sitten tutkijat oli ottanut siitä näytteen ja määrittänyt montako prosenttia siinä on savea. Ja tulos oli se, että jokaisella alueella on oma savimaansa. Ja ne on aika harvoissa tapauksissa, ne on niin kuin sinänsä savia. Ne on harmaita ja ne muokkaantuu huonosti, joten se on oltava savi. Se on se niin kuin tavallaan viljelijän käsitys savimaasta. Ja monessa tapauksessa toimii hyvin. Mutta siis se ei välttämättä ole savimaa ja ne maat käyttäytyy hyvin eri tavoin. Käytännön esimerkkinä tästä meillä on Osmo-hanke myös Etelä-Pohjanmaalla ja siellä oli multalohko, jossa oli syvempänä sitten hietaa, joka oli harmaata, ja sitten villiät oli sille, että pitäisikö tämä kyntää syvempään, niin saisi savea pintaan. Tuijotin sitä kuoppaa, ja mä en vaan niin oikeasti ymmärtänyt, että se on, niin missä kerroksessa sitä savea sitten tulee? Tossa noin! Anteeksi, tossa! Savea? Ei. On savea. Sitten piti tehdä erikseen tämmöinen niin liettämiskoe, että näki, että kuinka prosenttia siinä oli savea. Siinä oli 2% savea. Se oli harmaata hietaa. Mutta verrattuna siihen multamaahan ja verrattuna niihin karkeisiin hietoihin, niin olihan se paljon raskaampaa, joten se oli savea. Mutta tässä vaan niin tarina, että tämä viljavuusanalyysi tuottaa oikeasti aika hyvän mittarin siitä, että mikä maalaji on kyseessä, ja sitä kannattaa hyödyntää. Sitten tuossa noista esimerkkilohkoista, mitä mä poimin mun tilalta, niin nähdään, että kationinvaihtokyvyt on 8-14. Ja tämä on merkannut tämä laskuri jo 2 sieltä tuolle oranssiksi. Eli nämä on huomattavan alhaisia. Niille pitäisi tehdä jotain. Sitten se on merkannut täällä ravinnesuhteita, kalsiumin puutetta 2 lohkolla, 1 lohkolla ihan liikaa kalsiumia, magnesium puutetta 2 lohkolla ja kaliumin puutetta 2 lohkolla. Sitten se ilmoittaa, että mikä olisi suunnilleen niin kuin näiden ravinteiden vajaus suhteessa tavoitetasoon.
ja sitten se laskee tänne kalkitussuosituksen perustuen tuohon arvioituun kationinvaihtokykyyn ja käytettyyn kalkitusaineeseen. Se, mikä tässä on hirveän hauskaa, on se, että tämä suosittaa hyvin pieniä kalkitusmääriä, mikä aiheuttaa sen, että ylikalkitusriski on pienempi. Koska siis semmoinen ongelma on se, että mitäs nyt sanoisi? Jos viljelijä ajattelee, että sillä on harmaan värinen hieno hieta, joka onkin savi, ja sitten se arvioi vielä multavuuden suuruusluokaltaan oikein, sitten se lukee taulukosta, paljonko se tarvii kalkkia, niin sitten se saa siihen 3 kertaa liikaa kalkkia. Ja sen jälkeen pH on korkea ja ravinteiden saatavuus on alhainen. Mutta tämä kationinvaihtokykylaskuri on siinä mielessä ihan hyvä, että antaa suosituksia, jotka on pikkusen alakanttiin, joka tarkoittaa, että voi olla, että kalkituksia joutuu toistamaan, mutta tuskin joutuu tilanteeseen, jossa kationinvaihtokyky nousee liikaa. Tuolla on linkki sitten, kun esitys päätyy nettiin, niin tuolla on lyhyt YouTube-video. Tein siitä, että miten viljavuustiedot saa siirrettyä esimerkiksi viljavuuspalvelun Excel-tiedostoista tuohon laskuriin ja miten sitä tulkitaan. Mä oon huomannut, että videot toimii hirveän hyvin. Paras palaute, mitä mä oon saanut näistä videoista, oli sellainen, kun mulla on laserkeilausaineistot ja niiden käyttö nettisivuilla, niin yksi video sanoi, että se on se 6 minuutin videopätkä, ja hän katsoi sitä 1,5 tuntia. Ja sen jälkeen hän sai omille pelloilleen hyvin tarkat korkeuskäyrät ja tunnisti, että tuolla on tasaustarvetta. Hän oli katsonut 5 sekuntia eteenpäin, tehnyt perässä. 5 sekuntia eteenpäin, tehnyt perässä. Että se, jos ihmiset osaa YouTuben perusteella purkaa ja kasata mopon, niin kyllä ne osaa käyttää Exceliäkin. Jotkut teistä on ainakin käyttänyt kationinvaihtokykylaskuria. Onko tullut millaisia ahaa-elämyksiä? Oletteko te todennut, että aivan romu potkastaa nurkkaa? Palataan siihen alkuperäiseen. Hyvä, koska siis silloin kun pulmana tässä on siis se, että kun maahan mahtuu vain tietty määrä kationeja, niin jos sinne pistää yhtä liikaa, niin sen jälkeen niitä muita on liian vähän. Ja siinä vaiheessa, kun esimerkiksi lähtee kalkitsee, niin voi vaikuttaa tosi paljon siihen, että kun pelto on kunnossa, niin paljonko siellä on magnesiumia ja paljonko siellä on kalsiumia. Ja biotiitin osalta voi vaikuttaa tuohon kaliumiinkin. Eli tässä tapauksessa esimerkkilohkoissa, niin näistä kahdelle tämä suosittelee, että biotiittiä tuommoiset määrät. Tässä oli isoin hankaluus, siis mä en oikeasti näin niin kuin mainiosti myös noudatin tekemäni laskurin ohjeita viime talvena ja kalkitsin nämä näiden mukaan. Niin isoimpana haasteena, siis näitä joutui pikkusen hilaamaan ylöspäin näitä lukuja, mutta isoimpana haasteena oli saada urakoitsija levittämään 2 tonnia hehtaarille, kun ei niin voi tehdä. Ei se vaan onnistu. Kokeile. No, kyllä se sitten onnistui. Se oli sitten. Nyt se oli ihan mainio tapaus. Iso haaste. Paljon se joutui keskustelemaan siitä, että millaisia määriä voi levittää sitten. Toinen haaste oli se, että meille Lohjan seudulla niin on vaan kalsiittikalkkia, niin toi dolomiittikalkki piti tuoda kaukaa ja kaikki myyjät oli sitä mieltä, että ei mitään järkeä, hirveät rahtikustannukset. Miksi et vaan siitä kalsiittia ota siitä läheltä? Koska siinä ei ole magnesiumia. Tuolla pellolla on magnesiumin puute. Saisinko sitä dolomiittikalkkia? Kiitos. No niin, mutta sitten jos meillä on tuollainen KVK, mikä on ihmeellinen luku, josta te just kuulitte, että mä olen sitä mieltä, että se on tosi tärkeä ja käyttökelpoinen, niin miksi se on tärkeä ja käyttökelpoinen? On se, että se KVK:n määrä riippuu siitä, kuinka paljon maassa on savea ja multavuutta. Jos meillä on KVK on 9, niin me tiedetään, että joko meillä on 10% savea ja 1% multavuutta, tai meillä on 3% multavuutta ja 0% savea. Ja jos me tiedetään, että me haluttaisiin, että se olisi suunnilleen 14, niin me tiedetään, että meidän pitäisi tässä tapauksessa nostaa se multavuus jonnekin tuonne 5-6 maihin. Ja sitten täältä oikeasta laidasta näkyy, että kun tässä tilanteessa pellossa on orgaanista ainetta 60 tonnia, ja tuossa tilanteessa sitä on 120 tonnia, niin me tarvitaan 60 tonnia orgaanista ainetta hehtaarille, että me saadaan multavuutta hilattua ylös. Ja nyt tässä on sellainen ihan pikku feilu tässä hommassa. Se johtuu siitä, että se mun
Amerikasta lainaamani kationinvaihtokykylaskuri toimii hyvin Amerikassa, mutta me ei olla Amerikassa, vaan me ollaan Suomessa, jossa on vähän erilaiset maat, joten se aliarvioi näitä kationinvaihtokykyjä. Tuossa on korjattu meidän oloihin toi. Ne kalkitussuositukset, mitä se antaa se laskuri, niin on edelleen tavallaan ihan tolkulliset. Niitä voi pikkusen skaalata ylöspäin. Mutta siinä kun rupeaa arvioimaan maalajia, niin me huomattiin osmohankkeessa, kun me myös mitattiin nämä kationinvaihtokyvyt eri lohkoilta, niin huomattiin, että se laskurissa on klappia. Sehän se ennustaa sen tarkasti, mutta liian pieni luku tulee. Ja silloin tavallaan tässä on tarkempi kaavio, jolla nähdään esimerkiksi, että jos kationinvaihtokyky 9 on 9, niin käytännössä se on 10% savea, 3% multavuutta tai 5%. Näin niin kuin suunnilleen. Ja noin mun esimerkkilohkot, jos niitä sijoittaa tuohon, niin me nähdään, että me heilutaan tuolla. Siellä on yksi multamaa, siis mä määritin näistä myös multavuudet. Yksi multamaa, pari lohkoa, jos kationinvaihtokyky ja multavuus on hirveän alhainen. Ja sitten loput on täällä tämmöisiä niin kuin kevyehköjä. Savea hyvin vähän, eli voi unohtaa kaikki asiat, mitkä liittyy savimaiden hoitoon. Ne on hiesuja ja hietoja, millä tuolla pelataan. Ja siinä on, me viljelijät monesti ajatellaan, että me viljellään hehtaareita. Jos me vertaillaan, että siellä sulla on näin monta hehtaaria ja montako hehtaaria saat muokattua sillä muokkaimella ja näin. Niin siinä on niin kuin todella iso ero, että onko ne hehtaarit hietaa, multaa vai savea. Ravinnemielessä niin ne, jotka viljelee savimaita, niin niiden peltojen kyky pidättää ravinteita on noin kolminkertainen jokaista hehtaaria kohden verrattuna hietamaihin. Kääntöpuolella niiden muokkaaminen vaatii enemmän energiaa, raskaammat koneet. Mutta se on niinku tosi tärkeää ymmärtää se, että missä tässä niinku oikeastaan mennään, millaisia peltoja sitä oikeastaan viljeleekään. Tähän liittyy sellainen tarina, että meidän tilalla ei koskaan tehty keväällä mitään muokkauksia, koska savimaita ei voi muokata keväällä. Mä kysyn, mistä sen tietää. No kaikkihan se tietää. No onko kukaan muokannut näitä keväällä? No ei. Mistä se voi tietää, jos se ei muokannut? Totta kai se tietää, koska on ollut muokkauksia. Seuraava mikki. Nyt toimii. Noin. Eli tavallaan niin kuin se, sitten kun rupeaa ymmärtämään, että minkä maiden kanssa toimii, niin sitten voi ruveta miettimään sitä muokkausta, koska siis justiin hiesumaat on semmoisia, että jos muokkaa syksyllä, niin luhistuu talven aikana. Savimaat on semmoisia, että muokkaa syksyllä, niin murustuu hienosti talven aikana. Ja tosi monilla viljelijöillä, joita olen neuvonnut, niin jossain sanoi, että muuten menee hyvin, mutta sitten on tuo yksi ongelma, savi. Että se on aina keväisin ihan semmoista betonia. Sitten rupeaa miettimään, että missä se muuten on. Ja se on toimissa kationinvaihtokyky on 12. Jos se olisi savi ja jos se olisi multava, niin kationinvaihtokyky olisi 16-23. Sitten kun sitä vähän tonkiin niin selviää, että kyseessä on hiesu. Niin kyllä hiesu on ihan hirveä ongelmallinen savi, jos sitä kohtelee savena. Tällä sanoo vaan niin kuin huomioon, että viljelysanoisen avulla voidaan tunnistaa siinä myös ongelmalohkoja, että niissä on joko maalaji määritetty väärin, tai sitten kationinvaihtokyky on hirveän alhainen ja multavuutta pitää ruveta hilaamaan ylös. Ja nyt voitaisiin lähteä luokittelemaan näitä lohkoja tietenkin silleen, että meillä on ensinnäkin, mun mielestä on aina kiva lähteä siitä, että mitkä lohkot on hyviä, ja lähteä siitä. Hyvät lohkot, kationinvaihtokyky riittävä, kalsium, magnesium, kalium, fosfori ja rikki on ok. Jos mennään täältä vähän taaksepäin, niin tämä näkyy, että täällä on kotipelto 3, kationinvaihtokyky 14, nämä kaikki kuplien välissä. Ja sitten täällä on, no siinä ne oikeastaan olikin. Mutta se on ihan totta, että tuo kotipelto 3 on juuri semmoinen hyvä mielen lohko, että sieltä tulee joka vuosi hyvä sato ja niin kuin helppo viljellä. Sitten tuolla on noin, missä on kaliumia alhaalla. Voin ainakin itse sanoa sen, että ne on siis sellaisia, että rakenteen ja niin kuin edellytysten puolesta vaikuttaisi tosi paljon paremmilta kuin mitä on, niin kuin, miten ne kasvaa. Kaliumin puute aiheuttaa biotiittilisäys, mitä tein itse asiassa pari vuotta sitten, niin korjasi tilannetta tosi hyvin.
Sitten meillä on erilaisia ongelmalohkoja. Liikaa magnesiumia, liian vähän kalsiumia, pH alhainen. Niin ihan vaan listaa ne ylös. Tässä on nämä lohkot, näihin kannattaisi pistää kalkkiin. Tuo laskuri antaa suoraan niihin kalkkimäärätkin, jotka on yleensä aika pienet, joka meinaa, että ne on varaa toteuttaa. Sitten meillä on tietty tyyppi, missä on liikaa magnesiumia, että pH on ok ja rikistään puutetta. Niin kipsi sopii niihin kuin nenäpää. Ei nosta pH:ta, poistaa magnesiumia ja lisää kalsiumia. Liian vähän magnesiumia, pH alhainen, dolomiittikalkkii, kaliin ja fosforin puutetta, lantaa sinne, tai kationin vaihtokyky alhainen orgaanista ainetta. Ja mitä? Ne riippuu siitä, että mikä oli vastaus näihin aiempiin. Ja oikeastaan mitä paremmin se ratkaisu saa sovitettua siihen omaan ongelmaan, niin sitä parempi se investointi on. Tuolla lanta- tai maanparannusaine maksaa aina saman verran. Ja jos sitä maanparannusainetta käyttää vain multavuuden nostoon, eikä tarvitse sitä kaliumia ja fosforia, joka siinä on, niin sen arvo on paljon alempi kuin jos sen saa kohdennettua lohkolle, jossa se arvo on korkeampi. Mulla ei tullut tuo kaaviota tuohon, niin mä piirrän ihan vaan tänne. Tämä on jo semmoinen, niin kuin, tai piirtäisin, jos täällä olisi tusseja. Siellä, jes. Onko kellään teistä kotieläimiä? On, joo. No niin, nyt mä teen taikatempun, joka tuplaa teidän lannan arvon. Tämä on myös neuvojille hyvä vinkki. Ja ihan vaan, että se luokittelee lohkot niin, että meillä on lohkot, jossa kaliumia on tarpeeksi, lohkot, jossa on fosforia tarpeeksi. Eli pilvusluokka on tyydyttävä hyvä. Listaa ne tänne. Sitten listaa ne lohkot, jossa on fosforia paljon, mutta kaliumia vähän. Listaa ne tonne. Sitten on lohkot, missä on fosforia vähän ja kaliumia vähän. Listaa ne tonne. Ja sitten on lohkot, missä on kaliumia paljon ja fosforia vähän. Listaa ne tonne. Ja nyt, jos te kohdennatte lannan näille lohkoille, niin te saatte jokaisesta lantatonnista 2-3 kertaa enemmän hyötyä kuin te, jos te laitatte sen tonne lohkolle. Koska lannan ravinteiden arvosta merkittävä osa on kaliumia ja fosforia. Sitten tulee se kysymys, että mihin näistä kannattaa lisätä multavuutta. Jos täältä vielä löytyy sellainen lohko, jossa on lisäksi multavuus alhainen, niin toi on niin kuin tonne lantaa niin paljon kuin vaan laki sallii. Täällä niin te käytätte lantaa typpilannoitteena ja lanta ei ole hyvä typpilannoite. Niin tossa mielessä toi viljelysanalyysi on ihan loistava työkalu, sitä vaan niin kuin se vaatii tollaisen pienen harjoituksen, että rupeaa ryhmittelemään niitä. Eli nyt mä oon käyty läpi sitä, että miten luokitellaan maalajit, miten sen avulla voi arvioida vähän, mikä se multavuus mahdollisesti olisi. Katsottu, miten kationivaihtokykylaskuri avulla saa tietoa kalsiumista, magneesiumista, pH:sta, kalkitustarpeista. Katsottu kaliumin ja fosforin puutteita, puhuttu vähän rikin puutteista, eli siis sitä, että kipsi on yksi tapa korjata tätä asiaa. Sielläkin meillä jää boori, kupari, sinkki ja mangaani. Ja näistä boori, kupari ja sinkki on ratkottavissa maaperän kautta. Kuparia ja sinkkiä saattaa tulla lannan mukana niin kuin hyviä määriä, jolla sen saa korjattua. Ja sitten meillä tuo mangaani on sellainen, että sen saatavuus maasta on täysarvoitus. Ja jollain viljelytekniikoilla me voidaan siihen vaikuttaa, mutta periaatteessa lehtilannutus on, tai siemenpeittaus on se tapa, millä se niin kuin tulee hoidettua. Riippuen vähän viljelykasvistakin. Jos me saadaan noin niinku vihreällä merkatut asiat kuntoon, niin sen jälkeen meillä on itse asiassa hyvin pieniä ongelmia, mitkä vaihtelee lohkoittain, mitkä pystyy korjaamaan. Nyt on ollut paljon puhetta siitä, että ihmiset niinku satsaa hivenlannotukseen, niin mun mielestä olisi fiksumpaa satsata ensin noihin asioihin, jotka saa kertaheitolla kuntoon ja vaikuttaa tosi moniin asioihin, ja sen jälkeen vasta katsoa hiven puolta. Mikäs meillä oli aikataulu muuten? Koska selvä, näin mä vähän epäilinkin. Eli sitten siinä vaiheessa mulla on tässä vaiheessa mahdollisuus todeta teille, että millaisia ajatuksia tuli
opitteko te jotain, onko kysyttävää? Ei kun tuolla on etäpaikalaulijoita, niin... Mä voitan myös tehdä niin, että mä toistan aina kysymyksetkin, mutta tietty kun on kaksi mikkiä, niin on kaksi mikkiä. Joo, eli tuosta rikistä olisin kysynyt. Kipsissä sitä tulee tosiaan aika paljon ja sitten se sattuu tuossa sun ravineympyrässä niihin anioneihin, jossa sitten saattaa tulla sitä fosforin syrjäytymistä tuon korkean rikin takia. Ja sitten toinen seikka, tuon rikin arvioiminen sen viljavuustutkimuksen pohjalta voi olla vähän vaikeaa, kun sitten kasvit ottaa aika paljon sitä rikkiä sieltä orgaanisesta aineesta, ja tuo viljavuustutkimushan ei reagoi siihen laisinkaan, mikä meillä on käytössä. Et mitenkä sä niin kun tavallaan purkasit tätä ongelmaa, että milloin se kipsin käyttö on viisasta ja milloin se ei ole? Siis kipsin käyttö on viisasta ennen kaikkea silloin, jos maassa on liikaa magnesiumia ja pH on korkea. Niin silloin meillä on selvä ongelma, mitä me ei voida ratkaista kalkituksella. Niin kipsi on järkevää, ja jos maassa on vielä rikin puutetta, niin se hoitaa sen kuntoon. Mun mielestä olisi hirveän jännää, jos me saataisiin kipsi niin kuin rikkilannoitteeksi, siis semmoinen, että olisi sanotaan rakeistettu kipsi, jota levitetään 100 kiloa hehtaarille, jolloin sitä ei tule sellaista niin kuin hälytettä rikkipaukkua. Mutta tällä hetkellä niin kuin kipsin käyttö pelkästään rikkilannoitteena niin ei ole järkevää. Paitsi yksi vaihtoehto saattaisi olla laittaa se liete lantaan, jolloin sitä pystyy säännöstelemään kanssa. Kun kasvit tarvii rikkiä 20-40 kiloa hehtaarille ja kipsin mukana sitä tulee 600 kiloa hehtaarille, niin se tavallaan niin kuin, se ei ole hyvä, se ei myös hyvä rikkilannote. Mutta tuossa magnesiumin syrjäyttämiseen korkeamagnesiumisilla heikkorakenteisilla mailla, niin se on ihan hyvä. Okei, eli suositus silloin niin kuin ton ihan ton tulkinnan mukaisesti, että magnesium-kalsium suhteen oikaisuun sitä kipsiä ja sitten sen rikin kanssa pitää ilmeisesti vaan elää, mutta jos siellä on siis alhaiset fosforileimat, niin kuin meillä tuppaa yleisesti olemaan, niin. Mutta siis hyvä huomio, sitten tietää, että todennäköisesti fosforin kanssa voi tulla ongelmaa, niin sitten huolehtii fosforilannoituksesta sille kasville. Okei, kiitoksia. Mutta tämä oli kyllä sinänsä hyvä huomio, että kun meillä on vähän niin kuin sitä, että meillä on kynä tuolla, meillä on sääennuste ja sitten meillä on omat silmät, joilla me katsotaan, mikä se säästi oikeasti oli. Niin tuo viljavuusanalyysi on pohjimmiltaan sääennuste. Se ennustaa, niin kuin, että mikä se sää saattaisi olla viikon loppupuolella. Ja se saattaa olla, että sää ei ole semmoinen, siihen voi vaikuttaa muut asiat. Niin sitten meillä on kasvustoanalyysi, jonka avulla sitten niin kuin pääsee jyvälle siitä, että mitä siellä kasvissa ihan oikeasti tapahtuu. Eli kävikö siinä niin, että kun laitoin rikkiä riikaa, niin se heikensi fosforin saatavuutta ja tälleen. Ja kun kasvit kasvaa silleen, että ne ensin kasvaa vähän, niin sitten ne kasvaa ihan sikana ja sitten ne tekee sadon. Eli pensominen ja korren kasvu ja sitten tulee tuo sato. Niin. Näytteet kannattaa ottaa kasvustosta tossa, jolloin ehtii korjata just ennen tätä suurinta kasvupyrähdystä, ja sitten tossa, niin sitten ehtii korjata tilanteet ennen sadonmuodostusta. Kasvustoanalyysi maksaa jotain, mitä se nyt on, 60 per näyte, jos se jakaa hehtaareille vaikka 5 hehtaaria per näyte tai 10 hehtaaria per näyte, niin alle 10 per hehtaaria. Alle 10 ei saa ihan hirveästi lannoitteita, mutta sillä saa ihan hirveästi tietoa. Niin siinä mielessä suosittelisin tuohon sitten. Mutta tietysti se on niinku tilanne, että jos hoksaa ton perusteella, että piti kalkita viime talvena, niin on jo myöhässä. Eli siis viljavuusanalyysi on hirveän hyvä maanparannuksen suunnitteluun, sitten tuommoisen niinku lannoituksen fundeeraamiseen ja oppimiseen, niin tuo kasvustoanalyysi on hirveän hyvä systeemi. Oliko tästä muuta? Niin. Mä toistan vaikka kysymyksiä. Niin, kevyet maatiset, mutta rikistä, niin se ei varmaan pidä.
Joo, eli kysymys oli, kysymys oli se, että jos on kevyet maat, jossa rikki ei pidäty, niin pitäisikö mennä vuosittaiseen rikkilannoitukseen? Jos varsinkin, jos multavuutta ei ole paljon, niin siellä ei ole niin orgaanisia rikkivarastoja, niin vuosittainen rikkilannoitus olisi hyvä. Ja toinen vaihtoehto on sitten se, että on jatkuva kasvipeite ja kerääjäkasvit, jotka estää huuhtoutumista. Sillä, että kun pellossa on jatkuva haihdutus päällä, niin vesi menee pääosin ylöspäin eikä niin paljon alaspäin. Se vähentää hävikkiä, mutta se on ihan totta. Että ainakin siis niin kauan, siis tavallaan kun jos sä lannoitat vuosittain rikillä, niin sun rikin tasot maassa rupeaa nousemaan, ja sitten voi ruveta katsoa, että mitä jos lopettaisi rikkilannoituksen ja muutamaksi vuodeksi sitten ylläpitää sitä. Mut siirrytään toiseen aiheeseen, tiivistyminen. Eli mitä tässä on käyty, niin vähän niin kuin siis sitä kutkuteltu ajatusta, että te voisitte käyttää viljavuusanalyysiä siihen, että tunnistatte erinäköisiä ongelmia. Ja sitten mietitte vähän, että miten niitä voisi ratkaista. Ei kannata ressaantua. Joka tilalta löytyy 50 asiaa, mitkä voisi korjata. Ei se, niin kuin, se on normaalia. Se, siis vähän niin kuin shakkipelissäkin, jos se ottaisi silleen, että herra jumala, täällä on näitä nappuloita, ja näitä siirtää miljoonalla eri tavalla, ja tuokin tekee jotain, ei sitten ole mitään. Mutta sitten kun ajattelee se niin, että tässä on nämä nappulat, ensin katsotaan, että missä ne nappulat nyt oikeastaan onkaan, ja sitten mietitään sitä, että minkä siirron mä tekisin? Mikä vie mua eniten kohti tavoitteita? Siirretään Niin siitä maanviljelyssäkin pohjimmiltaan. Kyllä ensin tunnistetaan, missä on nappulat, miten lohkot voi, sitten mietitään, mitä niille voidaan tehdä, sitten valitaan pari strategista siirtoa. Nyt tiivistymisriskien hallinnasta. Meillä oli justiin hyvä kurssi Osmo-hankkeessa aiheesta. 3 päivää puhuttiin, tai 3 iltaa puhuttiin renkaista eri asiantuntijoiden kanssa. Ja ensimmäiset palautteet asiasta oli se, että miten te voitte puhua 3 päivää renkaista. Ne oli mustat lätyt siellä traktorin nurkilla. Ja sitten ensimmäisen päivän jälkeen niin palaute oli semmoista, että mahtavaa, tätä lisää nyt, milloin seuraava kerta. Koska tässä on niin kuin viljelijän näkökulmasta, tässä on muutama kysymys, mihin pitää vastata ennen kuin osaa valita itselleen hyvät renkaat, jotka ehkäisee maan tiivistymistä. Se ensimmäinen kysymys on oikeasti se, että paljonko tiivistyminen maksaa mun tilalla. Koska ennen kuin on se tiedossa, niin ei tiedä paljon kannattaa maksaa niistä renkaista. Jos nyt on vain niin rengasharrastaja ja sen sijaan, että ostaa urheiluauton, niin ostaa hienot Michelin renkaat, niin ihan siitä vaan, mutta useimpien viljelijöiden kannattaa miettiä se niin päin, että paljon tästä kannattaa maksaa. Sitten tulee tietysti kysymys, mitkä koneet aiheuttaa suurimmat tiivistymisriskit. Millä niitä voi pienentää riskejä? Miten löytää vaihtoehtoiset renkaat? Miten valitaan sopivia vaihtoehtoja? Miten renkaat kannattaa ostaa? Me tehtiin Rajalajukan kanssa justiin raportti siitä. Siitä on joku luonnosversio siellä maankasvukunto.fi-sivuilla, mutta tämä tulee sanotaan viikon sisään, niin ulos tämä raportti. Siinä käydään läpi maan tiivistymisen teoriaa, eri renkaita, niiden ominaisuuksia, tiivistymisriskejä. Ja sitten siinä on 2 käytännön tilaesimerkkiä, miten tilanne on korjattu ja mitä se oikein maksaa. Mutta käydään vähän apuja näihin kysymyksiin. Eli mitä se tiivistyminen maksaa? Meillä kävi toissa vuonna Ruotsista professori Thomas Keller, joka on tutkijanuransa käyttänyt siihen, että se on tutkinut maan tiivistymistä, ja se näytti tämmöisen kalvon. Tuolla on suhteellinen sato vasemmalla, eli tiivistämätön maa on 100, ja sitten meillä on vuodet tässä, tai oikeastaan päivät siis, eli tuossa on 365 päivää, 1 vuosi, 2 vuosi, 3 vuosi, 4 vuosi, 5 vuosi, näin. Ja sitten tuossa on vähän katsottu, että montako ajokertaa ja mikä on savipitoisuus ja paljonko menetetään satoa ja tämän tyyppisiä. Mutta se yleinen viesti siitä on se, että tiivistyminen aiheuttaa ensimmäisenä vuonna noin 20% sadon menetyksen keskimäärin ja noin 5% sadon menetyksen pysyvästi keskimäärin. Ja tässä on nyt huomioarviosta se, että nämä tutkimukset, mitkä tässä on, niin on tehty Ruotsissa 80-luvulla silloisella lannoitustasolla. Kuinka moni teistä lannoittaa tällä hetkellä ruotsalaisten 80-luvun lannoitustasojen mukaan? Kuka ei uskalla myöntää. Mutta se tilanne on se, että tässä on paikkautu tiivistymisen haittoja myös lannoituksella. Ja nyt sitten, jos halutaan esimerkiksi vähentää lannoitusta tai käyttää orgaanisia lannoitusaineita, niin noi haitat on suurempia kuin noi. Koska
mitä pienempi ravinnepitoisuus, sitä isomman juuristotilavuuden kasvi tarvii, ja mitä tiiviimpi maa, sitä pienempi juuristotilavuus sillä kasvilla, ja sitä hankalampi elämä sillä näin niin kuin yleistikin ottaen on. Eli mutta ihan nyrkkisääntönä toi. Jos otetaan toi tuosta pohjaksi, niin se tarkoittaa sitä, että jos me lopetetaan tiivistäminen nyt, niin se tarkoittaa sitä, että me saadaan 15% lisää satoa siltä osalta, joka oli tiivistynyt. Jos on hyvä satotaso, olisi 6 tonnia hehtaari, näitä voi itse päivitellä ne tukuja miettiä tämän. Jos satotaso menetetään 15%, niin se on 900 kiloa hehtaari. Jos tallataan vain puolet pellosta, eli tavallaan siellä on joku kone, vaikka puimuri, joka liiskaa puolet peltoalasta, mutta sinne jää tiivistämättömiä raitoja, niin sitten se on 450 kiloa hehtaari. Jos se on 150 tonni, se on 67 euroa hehtaari. Jos korjataan 100 hehtaaria vuodessa, se on 6750 vuosi. Ja sitten tulee se kysymys, kuinka ahne tai pihi ihminen sitä nyt oikeastaan onkaan. Jos on hyvin ahne ja pihi ja varovainen, niin kertoo tuon vuotuiskustannuksen 5, niin saa, että tuosta toi tiivistyminen, siitä kannattaisi tiivistymisen korjaamisesta maksaa 33 000 euroa tuolla tilalla, että siitä pääsisi eroon. Se maksaa itsensä hyvin äkkiä takaisin. Sitten jos on sanotaan yhtä pihi ja ahne kuin teollisuusyritykset, niin sitten kertoo sen 20 tonne. Ne katsoo vähän niin kuin pidemmällä aikavälillä, että ehkä tuonne 5% sisäinen korko sijoitukselle on ihan riittävä. Niin silloin kannattaisi maksaa 135 000 euroa tuolla esimerkkitilalla siitä päästään eroon tiivistymisestä. Tuon jälkeen kun on tehnyt tuommoisen harjoituksen, mikä on siis yksi työkalu tämän asian ajatteluun, niin tietää, että kuinka paljon sitä renkaisia kannattaisi investoida, mikä on budjetti tässä hommassa. Saisi kukaan lapsena viikkorahaa ja meni ostaa karkkiin. Te selvisitte siitäkin. Ei tämä ole yhtään sen monimutkaisempaa. Teillä on vähän isompi viikkoraha ja vähän isommat karkit. Se tulos oikeastaan on vaan siis se, että tutkimus teki mukaan, niin maan tiivistymisen ehkäisy parantaa kannattavuutta huomattavasti. Jos vertaa sitä siihen, että me tiivistetään peltoa ja kuohkeutetaan sitä jankkurilla, niin se useimmiten ei ole kannattavaa, varsinkin jos ei korjaa niitä syitä, eli joutuu toistamaan sitä. Mutta sitten tutkimus on todettu, että jos vältetään tiivistymistä, niin kannattavuus paranee noin 100 puntaa tuossa tutkimuksessa per hehtaari, mikä on aika hyvä juttu. Nyt sitten tulee kysymys siitä, että mitkä koneet on se ongelma. Ja siinä Terranimo on hirveän hyvä työkalu tähän. Onko kukaan käyttänyt Terranimo? Jotkut on. Hyvä. Oliko helppoa ja mukavaa ja mielellään arvioisitte 30 rengasta niin kuin tilalla? Ei. Se on se huono puoli siinä Terranimossa on, että ensin pitäisi ruveta miettimään, että mitä koneita tässä mä rupean tarkastelemaan ylipäätänsä. Mutta sitten kun tietää, että mitkä koneet on ylipäätänsä työn alla, niin sitten voi ruveta käyttää Terranimoa siihen, että jos meillä esimerkiksi, tässä siis esimerkki on se, että meillä on sama akselikuorma, eli yhteensä 4000 kiloa per akseli, ja sitten meillä on toisella puolella pari pyörät, missä on 0,4 baaria, toisella puolella on itse asiassa toi 2000 kiloa rengaskuorma, eli siinä ei ole pari pyörää, mutta sama rengaspaine. Ja sitten toi laskee toi Terranimo, millaisia painevaikutuksia se aiheuttaa maahan. Ja sitten sieltä voi katsoa, että millaisia tiivistymisriskejä se aiheuttaa. Eli tässä tapauksessa pari pyörillä päästään alempiin tiivistymisriskeihin, vaikka rengaspaine pysyy samana. Ja me Osmossa tehtiin sitten tämmöinen tiivistymiskaavake oikeastaan. Koska Terranimo on hieno, mutta hidas, niin viljelijän pitäisi ensin päästä kartalle, että mikä näistä koneista oikeastaan aiheuttaa sen ongelman. Ja tähän tämä tiivistymiskaavio tai kaavake toimii hyvin. Siinä näkyy rengaskuorma, eli montako kiloa per rengas. Ja sitten tuolla renkaan ilmapaine. Toi nyt on kilopaskaleina, mutta kun se jakaa sadalla, niin se on baareja. Ja tuossa on esimerkiksi nyt yhden tilan koneet, niin siellä nähdään, että tässä on värikoodit. Värikoodit menee silleen, että kun ollaan vihreällä alueella, tiivistymisriskit on alhaisia, vaikka ajettaisiin kostealla maalla. Sitten kun mennään siniselle, niin kosteella maalla ajettaessa on tiivistymisriskejä, tästä vuoksi 15 senttiin. Ja sitten jos ollaan keltaisella, niin näitä koneita oikeastaan saisi käyttää vain rutikuivissa oloissa. Ja sitten jos ollaan punaisella, niin ollaan semmoisella alueella, jossa tavallaan pelto vaurioituu joka tapauksessa. Eli sillä koneella sitten se on liikenne olisi keskitettävä pysyville ajourille. Ja nyt jos tästä rupeaa laskemaan, että alhaisen tiivistymisriskin aloja, täällä on äestys ja kylvö, 4-metrinen
neljä rengasta, 0,52 metriä per rengas, nelimetrinen kylvykone, 52% peltoalasta tallautuu alhaisella tiivistymisriskillä. Meillä on näistä huolissaan. Ollaan näistä huolissaan. Täältä kun laskee samalla periaatteella ruisku, tallaa 2,5% peltoalasta. Ei ole iso ongelma. Kyntö, 33%. Hetkinen, tämä saattaa olla jo ongelma. Puinti, 30%. Menee vielä eri raiteissa kuin se kyntö. Alkaa olla ongelma lietekärry, 23%. Yhteensä 88% alasta tallautuu vakavasti vuosittain. Pohjanmaassa vähän erinäköiset. Meillä on toinen kaavio Pohjanmaalle, 35 sentis. Siellä oikeastaan tuo lietekärry on enää tuolla. Nämä on niin kuin kohtalaisella riskitasolla nämä kaikki muut koneet. Jos niillä pystyy ajaa kuivissa oloissa, niin tiivistymisriski on alhainen. Ja tuossa mä sitten askartelin. Mä laitoin Terranimoon jokikisen noista koneista ja sitten mä mittasin sitten leveyden ja laitoin ne kaikki samaan kaavioon. Että näkee tavallaan, että tuossa on 16 metriä peltomaalta näin. Tuossa on ruokamultakerrokseen 35 senttiä ja tuolla on 80 senttiä. Niin tuollaisia painevaikutuksia Terranimon mukaan se koneketju aiheuttaa tällä hetkellä. Onko kukaan neuvoja käynyt koskaan semmoista keskustelua viljelijän kanssa, että tämä kyllä varmaan aiheuttaa tiivistymistä, ja viljelijä sanoo, että ei ne jäljet näy mitenkään kasvustossa, ei se voi aiheuttaa tiivistymistä. Jos tuossa on se tilanne, niin näkyykö ne jäljet siellä kasvustossa? 88% peltoalasta tiivistyy vakavasti niin kuin koneketjun seurauksena. Ei, siis siinä saa aika fakiiri, että huomaa, että tässä 7 metrin välein on tämmöinen 40 senttiä, joka kasvaa jonkin verran paremmin kuin nämä vierestä tulevat. Mutta nämä on sama asia tavallaan, nämä kaksi kaaviota ja toi kaavio. Tämä on tietty visuaalisempi, mutta saman niin kuin aineiston saatosta kahdella helpolla kaaviollakin. Millä sitä lähdetään korjaamaan? Yksi on se, että kynnön vakopyörä pois vaosta, kevyt muokkaus tai online-kyntö. Toi tuolla on aina kynnön vakopyörä. 1,6 metriä väleillä kuljetaan jo valmiiksi Pohjanmaan pinnalla. Koneiden tasapainotus, koneiden työleveyden toisiinsa sovittaminen, lietteen kuljetus ja levitys erilleen, renkaiden määrän lisääminen, renkaiden vaihtaminen parempiin. Kannattaa ensin miettiä näitä juttuja ja sitten vasta koska tuossa äskeisessä tapauksessa esimerkiksi, jos korjataan tuo lietekärryn renkaat parempiin, niin siellä on edelleen hirveä määrä maata tiivistäviä juttuja, välttämättä ei saada hyötyä. Jes, siellä oli kysymys. Oleellisen tämän kysymys. Miten naudat sijoittuvat? On paljon laajemmin ja paljon elukoita. Mikä on naudan tiivistys? Kiitos kysymyksestä. Kysymys oli se, että mihin nauta sijoittuu tiivistymislaskurissa. Sä oot kotona mitata naudan kosketuspinta-alan sitten, mutta lähdetään arvioimaan. Ensinnäkin rengaskuorma tässä tapauksessa, niin nauta 500 kiloa ehkä vai? 800, okei. Okay. Sitten se kaksi jalkaa maassa, niin sitten se tarkoittaa, että sit se on 400 kiloa per jalka. Ollaan tuolla. Ja sitten kysymys on varmaan se, että mikä on ilmanpaine. Kuulostaa hassulta, että ihmisellä niin sanotusti ilmanpaine on jotain 0,8. Siis silloin, kun on yksi jalka ja kävellään. Sitten kun seistään paikallaan, niin se on 0,5. Niin tavallaan tässä voi vähän arvioida sitä, että jos itsestä tuntuu, että maa alkaa tiivistyä sillä, että kävelen tai hypin, niin tarkoittaa sitä, että se on tiivistymisherkkää myöskin. Mutta jos se nyt naudalla olisi 1,2, varmaan riippuu naudasta myös, eikö niitä ole semmoisia, joilla on vähän isommat ja näin. Mutta siis se aiheuttaisi tässä tapauksessa kosteissa oloissa niin tiivistymisriski 15 senttiin, mutta ei syvemmälle maahan. Ja kyllä tämä ainakin omia havaintoja kanssa vastaa, että jos eläimet laiduntaa kosteilla pellolla, niin se on, jos kaivaa lapiolla, niin siinä on tuommoinen tiiviimpi kerros. Sitten jos ei se nyt mene ihan rypemiseksi, niin se jää tuohon pintakerrokseen, että sitten muokkauksella saa poistettua se. Härkäkyntö takaisin. Totta. Tähän liittyy suoraan tuohon ensimmäiseen. Kynnön vakopyörä pois vaosta. Pitää lisää kevyt muokkaus tai online-kyntö tai härkäkyntö. Joo. Näin. Mutta
Jos lähdetään tähän renkaiden vaihtaminen parempain, niin sitten meillä on taas muutama apukysymys. Näitä löytyy sitten raportissa lisää näitä, mutta eka kysymys on, että minkä kokoiset renkaat siihen koneeseen ylipäätään mahtuu, mikä on se halkasija. Meillä on siinä raportissa esimerkki, jossa puimuriin mahtuu 150 senttinen rengas, joka tarkoittaa, että rengasvaihtoehtoja puimuripuolella on yksi, mutta sitten kun huomaa, että peräkärryn renkaat on samankokoisia, niin huomaa, että vaihtoehtoja tulee tosi paljon lisää ja kustannustia. Mikä on koneen kokonaisleveys? Se voi tulla vastaan. Renkaan kantavuus, teholuokka. Sopiiko rengas muihin renkaisiin, eli vierintäkehä tai kuormitettu säde? Tässä on yksi esimerkki Tuorlan tilalta, missä me käytiin näitä mittailemassa. Täällä oli jontikka kyntötraktorina nostolaite kääntöaura. Se oli 3800 kiloa painoa per rengas silloin, kun kääntöaura on ilmassa. Sitten siitä voi lähteä katsoa, että se on tällä hetkellä ollut tuommoinen rengas, tuollaiset ominaisuudet, 1,3 baaria tarvitaan painetta. Sitten voi katsoa, että täällä on vierintäkehä. On oikeastaan se, että me ei saada laittaa tänne rengasta, jonka vierintäkehä kasvaisi hirveästi, koska muuten taka-akseli pyörii nopeammin kuin etuakseli ja sitten voimansiirto sanoo kraks. Ja me voidaan valita tähän sellaisia renkaita, millä on sama vierintäkehä. Ja jos tässä lähtee katsoa vaihtoehtoja, niin huomataan, että tämä rengas, sen vierintäkehän indeksi on täällä 875, niin sitten meillä on tässä nippuvaihtoehtoja, mikä muu rengas sopisi tuohon ilman, että tarvii päivittää eturenkaita. Ja nähdään, että jos hypätään Xeobibiin, niin 0,8 baaria ja Mega X-bibillä, niin 0,6 baaria. Sama kuorma, sama kantavuus. Tietty hintalappu nousee. Ja jos tässä esimerkiksi tekisi ihan vain sen yksinkertaisen tempun, että kääntöaurasta siirrytään sarka-auraan, jolloin toi kuorma per rengas tippuu tuosta noin 2000 kiloa per rengas, sen takia, että se kääntöauran paino putoaa tosi paljon ja painosiirto loppuu tuosta nokalta päisteessä, niin sitten pärjättäisiin paljon halvemmilla renkailla. Sen takia meillä on tässäkin tämmöinen lista, että lähdetään isoista ja päädytään pienempiin. Ja nyt siis semmoinen, että mä käyn näitä asioita äkkiä läpi, mutta siis käytännössä tähän menee pari kuukautta aikaa tilalla helposti, tähän niin kuin prosessiin. Että paitsi jos on eteläpohjalainen, onko kukaan eteläpohjalainen, mutta siis sanotaan näin, niin kuin, ne pyörii eri kellotaajuudella, mä oon huomannut niille niin kuin se, mihin tämmöisellä hämäläiskarjalaisella kaikki jää vaan puhumiseksi, niin niillä se menee silleen, niin kuin, että aha, joo, selvä täytelasku, niin on tuosta, mitä soittaa pari puhelua, ja sitten viikon myöhemmin siellä on niin kaikki reilassa. Sitten, mitä sitten? Ihan mahtavaa. Me tuolla kyseisessä Tuoran tilalla sitten niin funtsittiin, että mitä voisi tehdä, ja päädyttiin siihen, että kun siirrytään ensin kynnöstä kevytmuokkaukseen, levennetään nelimetriseksi muokkain, kulkee ihan nätisti samalla traktorilla, millä nelisiipinen kääntöaura, lietevaunu levitetään 8-metriseksi, puimuri levitetään 4-metriseksi, kylvökone oli jo 4-metrinen, ääes oli jo 6-metrinen ja ruiskuu levitetään pikkusen, saadaan 16 metriä. Niin sen jälkeen tämä 16 metrin maaprofiili näyttää tältä. Tässä oli yli 80% maalasta tallattu, tässä on 30% maalasta tallattu. Sitten tuossa on pikkusen renkaita myös päivitetty. Paljon se maksoi? Ootas, sitä ei ole tuossa, se on siinä raportissa, mutta me laskeskeltiin ton tilan esimerkkeillä tuo läpi. Muistaakseni päädyin, että budjetti olisi ollut 71 000, mitä tuosta olisi niin kuin kannattanut maksaa, ja päädyttiin siihen, että nuo korjaukset on ehkä 20 000 tai jotain sinne päin. Isoin epävarmuus liittyy tuohon kevytmuokkaimen hintaan, koska se riippuu siitä, minkä värisistä muokkaimista tykkää, tykkääkö uudesta maalista vai ei, ja näin, että se hinta kevyt muokkaaminen on jotain 3 000 ja 50 000 euron väliltä. Että siinä se. Mutta käytännössä siis muutokset tuntuu hurjilta, ja toki jos viljelijälle niin todetaan, että sun pitää nyt pistää 20 tonnia siihen, että lopetetaan toi maanhoitotilan tiivistäminen, niin se tuntuuhan se inhottavalta. Mutta sitten jos sen käy laskemaan läpi, että oikeasti tämä maan tiivistyminen maksaa mulle 5 vuodessa 70 tonnia, niin tämä voi olla ihan järkevä ratkaisu. Hyvä. Nyt semmoinen huomio, että aikataulun mukaan mun piti puhua myös kuivotuksesta aamupäivällä. Mä katsoin, että mulla on paljon enemmän asioita aamupäivällä kuin iltapäivällä, niin mä puhun ehkä kuivotuksesta iltapäivällä. Mutta tämä liittyy tiivistymiseen.
siinä mielessä, että vaikka me saataisiin tiivistymispaineet ja riskit tolle tasolle, niin edelleen noi vihreät niin kosteissa tai märissä oloissa niin aiheuttaa tiivistymisriskejä. Ja tässä nähdään, että aiheuttaa tiivistymisriskejä 80 senttiin asti, jolloin niiden korjaaminen on tosi vaikeaa. Niin edellytys sille, että me saadaan tiivistymisriskit hallintaan, on se, että meillä on toimiva kuivatus pelloilla. Ja täällä tämän kanssa Ruotsista Keller näytti tämmöisen hienon kaavion. Itse löytyy Terranimon ohjeista myöskin. Täällä on katsottu, että mikä on savipitoisuus ja mikä on maan kosteus. Nämä ihanat sveitsiläiset insinöörit ilmoittaa maan kosteuden senttivaareina. Mä en oikein tykännyt siitä, niin mä laitoin sinne kaksi viivaa. Tämä on kosteamaa, kuivahkomaa ja sitten tämä on rutikuivamaa periaatteessa tuolla. Mutta nämä on ehkä ne, mitä meitä kiinnostaa. Ja jos me ollaan savimaalla, ja siis nämä niin kuin kuvaa sitä tilannetta, missä maa rupeaa painumaan, ja me ei haluta sitä tilannetta, me halutaan pysyä alle puolessa näistä luvuista. Eli jos meillä on savimaa, savipitoisuus 30%, tämän voi arvioida se kationinvaihtokykylaskurin avulla, niin tämän kuormitus on jotain 100 ja 125 väliltä, 110 jos sovitaan näin. Jos me halutaan puolet siitä, niin se tarkoittaa, että tämä on 55, eli 0,55 baaria on korkein kuorma, mitä savimaa ollessaan kostea, niin sietää. Ja tässä tapauksessa kostea tarkoittaa sitä, että ton voisi jo äestää tuossa keväällä ton maan. Murustuu käsien välissä. Sitten kun se kuivuu vähän lisää, niin kuormituskestävyys on yli 225, eli se kestäisi jo 1,1 baarin paineet. Me voidaan vaikuttaa kuivatuksella ihan hirveästi siihen, että kun me mennään pellolle, niin mitä siellä oikein tapahtuu, mikä on se pellon kyky vastustaa kuormitusta. Nyt täällä hietamailla, jos savipitoisuus on 10%, niin ero on paljon pienempi. Märkinä tämä on jotain 130, mitä pelistä se on jotain 65, eli 0,65 baaria keväällä. Pikkusen kun odottaa tai saa pellon kuivumaan paremmin, niin sitten se on ehkä 160, eli 0,8 baaria. Hyvä kaavio siitä, että miten maan kuivatuksella voi parantaa maan tiivistymisriskejä, tai välttää tiivistymisriskejä. Ja paras tapa saada maa kuivaksi keväällä on se, että siellä kasvaa jotain kasvillisuutta. Eli kerääjäkasvit, muokkauksen jättäminen kevääseen, kaikki nämä, niin aiheuttaa sen, että liikutaan pellolla kuivimmissa oloissa, jos kuivatus toimii. Jos kuivatus ei toimi, niin sitten me ollaan oikeasti märissä maissa, kuormituskestävyys 50, eli 0,25 baaria maksimi, mitä sinne voi pistää riisinviljelykoneet. Hyvä. 4 minuuttia aikaa, niin mä en lähde tuohon kuivitustilanteen arviointiin. Tuliko tuosta tiivistymisjutuista kysymyksiä? Tuli. Hienoa. Minä tuon sinulle mikin. Te voitte itsekin miettiä ainakin neuvojat, että oliko tässä käyttökelpoista materiaalia. Mä laitan tuon laskurin tai se on jo siellä kilpeäntila.net kautta materiaalit tai sieltä löytyy meidän tilan esimerkkeillä täytettynä tämä tiivistymislaskuri. Niin. Joo, itse maatalousteknologi olen, niin semmoisen huomautuksen annan, että pintapaine on aina yhtä iso kuin rengaspaine plus kudospaine teoriassa. Eli isosta rengasta ei ole mitään hyötyä, jos rengaspainetta ei laske. Toisin sanoen. Eli iso rengas ainoastaan mahdollistaa sen, että se pystyy kantamaan saman kuorman pienemmällä paineella. Jos meillä on hirveä metriset renkaat ja 2 baarin paineet, niin pieleen menee. Sitten pitää kuitenkin se vierintäkehä vaikuttaa myös siihen, että paljonko se tiivistää maata pituussuunnassa. Sitähän tässä nyt ei käsitelty ollenkaan. Eli esimerkiksi takapyörässä kylvökoneessa, jos on niin kuin matalat renkaat, se rupeaa uppoamaan, niin se tiivistää niin kuin pitkittäin päin. Myös sitä, mikä koetaan niin kuin sitten ongelmallisena, jos mennään liian aikaisin pellolle keväällä. Tämmöisiä niin kuin huomioita. Hyvä. Just näin tieteellinen metodi toimii. Että esitetään liian yksinkertainen malli ja todetaan, että tässä pitäisi huomioida myös luistoja, hiertyminen ja muutkin kuin vertikaalistressit ja painuminen ja näin. Mutta siis toi on ihan hämmentävä juttu. Mä vielä 2 viikkoa sitten opetin ihan samaa juttua, että ei sillä ole väliä sillä renkaan kokoolla, kunnes yksi lempääläinen koneurakoitsija Julli pisti mut koville. Ja se oli silleen, että nyt otat sen Terranimon auki, kun onhan sillä nyt väliä. Ja sitten me otettiin siihen
tavallaan pienempi, tai siis ootessa, siinä oli Bredesteinin lietekärryrengas ja Michelinin VF-lietekärryrengas, jossa lyötiin sama ilmanpaine. Ja sitten se ero on se, että hirmu hyvissä renkaissa se paine on tasainen ja vähän huonommissa renkaissa. Tässä ei ole se esimerkki. Tavallaan se paine ei jakaudukaan tasaisesti, vaan sinne tulee semmoisia niin kuin painehuippuja. Että kyllä, että se kudosrakenne vaikuttaa siihen, että se käyttäytyy vedon alla, että minkälaisia pistekuormia se tekee, että rengas elää koko ajan periaatteessa. Mutta nimenomaan se vertikaalitiivis. Paine on, että olen ihan siis samaa mieltä siinä, että paine on paljon tärkeämpi kuin sen koko, ja sen takia meillä onkin tässä laskurissa on vaan ilmanpaine ja rengaskuorma, niin sen takia tuossa ei tavallaan ole sillä. Nyrkkisääntö, että ensin paine, sitten kehä, sitten vasta leveys itse asiassa, koska kasvataan kehää, niin vertikaalitiivistyminen pienenee ja saadaan enemmän kehävoimaa, eli vetoteho. Joo, mutta silloin joudutaan, siis sit vaan, sä oot ihan oikeassa, mutta sitten tarvitaan, jos te meinaatte tehdä, niin kysykää tuolta mieheltä, miten se tehdään. Koska, nämä ovat maamekaniikka, Jukka Ahokas, agroteknologian laitos. Niin totta, se löytyy kyllä. PDF-nä myöskin. Joo. Löytyy, joo, mutta ihan hyvä opus. Se on hyvä opus. Käsitellään kanssa aika paljon näitä asioita. Joo, se on totta. Mutta siis siinä vaan haasteena on just se, että kun vierintekehän suurentaa täällä, se on suurennettava myös tuolla, ja näiden suhteen on säilyttävä, muuten voima siirto alkaa valittaa. Eri. Mutta sit jos on takavetokone tai puimuri tai mikä tahansa tämmöinen, niin kuin, missä ei ole nelivetoa, niin hyvä nyrkisen teitä. Ensin paine, sitten kehä, sitten leveys. Joo. Hienoa. Kiitos, hyvä kommentti. Olisiko lisää kysymyksiä tai kommentteja? Tätä kuvaa katsoessa kannattaa miettiä, siis ei kannata ehkä piirtää tätä kuvaa Terranimolla askarrelleen ja leikkaa liimaa menetelmällä, mutta kannattaa miettiä omalla tilalla, että miltä omalla tilalla tämä näyttää. Ja sitten Rajala Jukka näytti mulle hienon menetelmän, se keksi se ihan lehnosta vahingossa pellolla. Oltiin, että ottaa lapion ja rupeaa tökkimään poikittain kasvustoa näin. Niin periaatteessa nämä tuntee täältä. Sitten pellosta voi ruveta löytyä just silleen, että hetkinen, tak, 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 oho, tossa on kovempi kohta. Sitten merkkaa siihen pienen viivan, sitten taas tak, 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 aha, kovempi kohta. Ja sitten voi miettiä, millä välillä nämä on ja mistä tämä johtuu. Yhdellä tilalla me löydettiin, se oli siis sen kylvokoneen kannatuspyörä, mikä aiheutti tiivistymän. Sitten puhuttiin lapion auki, niin katsottiin, että ei nyt niin kuin syvälle mennyt, mutta juuristo kasvoi tosi heikosti siinä. Tuo kyntötapa kiinnostaisi, että onko siitä, kun niitä muutoksia on jotkut tehnyt näihin auroihin, että pääsee tasamalta kyntämään levikkeillä, niin onnistuuko se ilman näitä hienoja laitteita, eli näitä opastussysteemiä tai sitten, ja ylipäätään onko semmoinen muutoksessa, tai onko niissä ryhmissä tullut esille, että on tehty on. Vanhoihin auroihin näitä muutoksia, on, ja, siis. Ettei siinä muutu se, niin kun vetopiste muuttuu, niin että äkkiä ajattelisi, että siinä tulee jotain ongelmia siinä niin kuin sen aurahallinnassa, kun sitä muutetaan vetopistettä. Joo, siis Osmon taas nyt ne osmolaiset varmasti katsoo tämän jossain vaiheessa, mutta se on edelleen mua hämmentää aina ne eteläpohjalaiset. Siis kun se menee niin, että Varsinais-Suomessa on ollut mielenkiintoinen ajatus. Voisi sitten keksiä just jonkun syyn, että miksi tätä ei voi toteuttaa. Ja sitten on silleen, että nyt ei tätä voi, siinä voi tulla ongelmia. Ja sitten Etelä-Pohjanmaassa menee silleen, että ai tommonen. Ja sitten viikko tai kaksi myöhemmin jollain on tehty sellainen prototyyppi. Ja sitten se on silleen, että niin tässä on muuten vaikeutena se, että tämä yrittää vääntää tästä. Ja sitten ne keskustelee, että mitä tälle voisi tehdä. Ja päätyy siihen, että jos yrittäisi muuttaa tätä säätöä näin. Ja sitten se saa säädettyä tavallaan sen auran siten, että se kuitenkin se auraa vastustava maapaine pitää sen kurssilla, mutta siis pari tyyppiä on tehnyt itse sarka-auroista lisännyt sitä sivuttaissiirtoa ja saanut sillä aikaan sen, että mennään onlandina. Ja ne sanoivat, että ei se nyt niinku ihan yhtä vaikeaa sanoa kuin kylväminen. Niinku siinä mielessä, että ei kylvössäkään ole mitään sellaista vakua, mitä pitkin ajetaan. Että se, katsotaan, että tuossa mennään ja sitten mennään.
Toki sitten löytyi yksi viljelijä, joka kynsi paripyörillä ilman sivuttaissiirtoa, siis siten, että sillä oli vaan niin kuin rengas kulki siellä niin kuin vaossa ja sitten se, tai myös liiskasta edellistä. Että se sanoi, että sen salaisuus oli se, että kyntää silloin, kun naapurit on töissä ja äistää sen piiloon ennen kuin ne tulee takaisin. Mutta sadossa se ei näkynyt. Kevyitä hietamaita myöskin. Hyvä, kiitos. Mennään eteenpäin ja Tuomas jatkaa sitten iltapäivällä vielä. Joo, sori, meni muutama minuutti yli. Ei haittaa mitään. Sen verran muutosta, että Kaisa Riiko järkihankkeesta ei päässyt paikalle, mutta meillä on Samuli Seppänen Soilwoodilta, joka kertoo kierrätysravinteista. Luuruun, noin. Tosiaan kiitoksia mahdollisuudesta, että pääsin tänne puhumaan. En ole hirveän paljon itse näitä puhumisreissuja vielä tehnyt tässä. Olen tosiaan Seppäsen Samuli. Samuli ja kotoisin Lappeenrannasta. Siinä vanhempien tilalla pyörin. Kerta Tuomas oli maanviljelijä, nimi on sitten renki ilmeisesti. Että siinä koko aika enemmän vaikutan oman tilan asioihin. Meillä on lypsykarjatila, kotitila siinä ja tavanomainen. Ja agrologiiksi valmistuin kesäkuun alussa aloitin tässä Soilfoodilla hommat. Minun niin kuin asiantuntijamyyjä on oma työnimi. Just sitten näitä esityksiä varmaan enemmän tulee myös piettyä jatkossa. Toimialue, millä toimin, on Etelä-Karjala, Etelä-Savo. Nyt tässä koko aika oikeastaan laajentunut, että meillä on tullut vähän uusia tuotteita ja näin, niin nyt sitten myös täällä Pohjois-Savon puolella on niin kuin enemmän tarjontaa, niin tullut vaikutettua vähän myös täällä ja soiteltua ihmisille. Soilfoodista voisin kertoa, siis Soilfood, oliko ennestään tuttu kuin monelle? Aika hyvin, että näin paljon välillä tuntuu, että kun keskustelee, niin hirveän harva on kuullut. Tosiaan siis ollaan tällainen maatalouden parissa toimiva yritys, joka teollisuuden sivuvirroista pienellä jatkojalostuksella pyrkii saamaan maatalouteen toimivia tuotteita maan parannuksen osalta ja sitten lannoitteita myös, että meillä on lannoitteita, kuituja, näitä maanparannustuotteita, kalkkeja, näin. Mutta niistä tulee nyt sitten enemmän tässä esityksen aikana. Tosiaan tässä on, meillä on pyritty kylvämään tällaista viljelykiertomallia aina näissä ongelmanratkaisuissa, että lähettäisiin aina niitä ongelmia ratkomaan, niin kuin Tuomaskin tuossa painotti, että aina löydettäisiin se ongelma, eikä lähettäisiin suinpain kalkitsemaan esimerkiksi, vaan että no, tämä on kalkittu tämä lohko 5 vuotta sitten, että se varmaan nyt vaatii kalkkia, pH on vähän alhaalla. Kysytään joltain myyjiltä ja saadaan kalkkia sinne pellolle, ei sen tarkemmin tutkailla sitä tilannetta, että mitä se vaatisi, vaan me nähtäisiin, että aina asiat lähettäisiin ykköskohdasta liikkeelle, eli no tuossa nyt on vähän firmaa tietysti tuotu esiin, että laaja Soilfood maa-analyysi, meillä on viljavuuspalvelun kanssa tehty yhteistyötä, on tämmöinen laajempi viljavuusanalyysi, missä on ravinnereservit, fosfori, kalium, kalsium ja magnesium, hehkutushäviö ja hivenravinteet ja mikrobiaktiivisuus niin kuin lisänä tähän normaaliin viljavuustutkimukseen verrattuna. Tosiaan sitä kautta, että otettaisiin laajoja analyysejä ja löydettäisiin niistä, varsinkin niiltä ongelmalohkoilta, jos joku lohko tuntuu, että se ei kasva, niin jos se näyttää, että se niin kuin periaatteessa paperillakin pitäisi olla ihan hyvä, niin kannattaa ottaa se laaja analyysi. Tuohon analysointikohtaan tietenkin täytyy lisätä myös ne havainnot ihan siellä käytännössä lohkolla,
Lapion kanssa käydä tonkimassa tutkailla sitä maata, onko se raskas, onko siellä orgaanista aineesta. Ja no siis periaatteessa ensimmäinen asia tietysti, mikä on niin satoa rajoittava tekijä useasti, on ojitus, että onko se lohko niin kuin kosteustasapainoltaan hyvä. Sitten ensimmäisenä ongelmista lähdetään ratkaisemaan happamuuden säätö, eli kalkitus ja sitten hivelannoitus. Ja nekin sitten aina tarpeen mukaan, että reagoidaan vaan siihen kalkilla, jos siellä oikeasti tarvii pH:ta nostaa ja hiveniä vaan tarpeeseen. Sitten kun on saatu pH:t kohdalleen, sitten maanparannusaineita, itse tuotteessa tulee tuossa myöhemmin lisää, mutta lähtökohtaisesti siis orgaanisaineen lisääminen niin kuin ulkopuolelta tuoduilla orgaanisilla maanparannusaineilla. Lähtökohtaisesti se tehtäisiin syksyllä, se sopii yleensä paremmin niin kuin viljelykiertoon, että syksyllä lisätään niitä orgaanisia tuotteita sinne peltoon. Sitten kun maa on multava ja näin, niin sitten liukosen typen täydennyslannoituksella lähdetään hifistelemään niin sanotusti sitä hommaa. Tietysti siis typpeään on annettu ja ravinteet aikaisemmin jo siinä kasvukauden aikana, mutta sitten liukosta typpeä voidaan lisätä sinne kasvustoon. Sitten jos vielä lähdetään ihan niin kuin tarkalleen hakemaan sitä kaikista mahdollista korkeata satoa, niin sitten kasvustoanalyysien perusteella lähdetään tutkimaan. Siis ja toi myös, että ei välttämättä tarvitse, että haetaan niin kuin ennätyssatoa, vaan se kasvustoanalysointi on myös tärkeää silloin, jos se tuntuu, että no tästä lohkolta irtoako 3 tonnia, että tässä olisi kyllä potentiaali, että muilta lohkolta irtoa 4 tonnia, niin sitten sieltä kasvustoanalyyseistä voidaan löytää niitä syitä siihen. Tosiaan tässä on nyt vielä uudestaan tuosta, että tilannekuva kohdalleen, työkaluja siihen, niin oma havainnointi siellä, koneen kopissa tehdyt havainnot, lapiokuoppatestit, kattavat analyysit siitä maasta, sitten kasvustoanalyysit ja lanta-analyysit. Tuo lanta-analyysit tietysti työkaluna on vähän niin kuin, ei se nyt oikeastaan työkalu ole, että yleensä kuitenkin se lanta-analyysi on ja tiedetään, mitä sinne peltoon niin kuin lannan mukana saadaan, mutta sitä sieltä kautta sitten voidaan niitä ongelmia lähteä ratkomaan sillä lannallakin. Tuolla yläkulmassa on nyt tuo 1, se vähän kuvastaa sitä viljelykertomallia. Siellä nyt siirrytään kohtaan 2. Eli kun äsken puhuin siitä pH-säädöstä, lähden nyt puhumaan niin kuin enemmän tuotepohjaisesti. Meillä Soil Foodilla on rakennekalkkia tällä hetkellä Kemistä ja Joutsenosta tarjolla. Rakennekalkitus on siis kalkitusta sammuttamattomalla tai sammutetulla kalkilla. Meillä siinä siis on sammuttamatonta osaa ja sammutettua osa poltettua meesakalkkia, eli se tulee tuolta sellun tuotannossa, meesauunissa poltetaan se kalkki. Ja siis normaaliin kalkkikivijauheeseen verrattuna näillä kalkeilla niin käyttömäärät on huomattavasti pienempiä, eli siis rakennekalkeilla käyttömäärät yleensä 3-6 tonnia hehtaari riippuen maalajista ja tietysti niin kuin lähtötilanteesta. Tuossa on noita arvoja, nuo on Joutsenon rakennekalkin arvot tosiaan. Neutralointikyky kokonaisuudessa 49%, nopeavaikutteista 42%, eli tosi nopeavaikutteinen kalkki. Kalsiumia on paljon, 338 kiloa tonnissa, magnesiumia vähän, 3,9 kiloa tonnissa. Ja fosfori on Joutsenon tavarassa 2,75 kiloa pyöreästi fosforia, Kemin tavarassa yli 5 kiloa. Ja tulevaisuudessa ihan suht lähiaikoinakin todennäköisesti saadaan varmistuksia, että ruvettaisiin saamaan tuosta Äänekoskelta myös tällaista rakennekalkkia. Siitä en osaa tarkemmin arvoja antaa. Kemin tavara on neutralointikykyjen puoleen jopa vähän korkeammalla nuo arvot ja fosfori tosiaan korkeammalla. No näistä minä äsken tuossa oikeastaan puhuinkin, että edullinen hehtaarikustannus. Ja siis rakennekalkkinimi tulee siitä, että rakennekalkilla on savisilla mailla mururakennetta parantava vaikutus. Se mururakenteeseen se vaikutus saadaan syyslevityksessä
mieluiten mahdollisimman kuivaan maahan sängille, kun levitetään rakennekalkki kevyt muokkaamalla, muokataan 10-15 senttiin se hyvin sinne sekaan, niin hapettumisolosuhteissa rakennekalkki auttaa siihen savirakenteen mururakenteen murustumiseen. Eli se savipartikkelit lähtökohtaisesti on tälleen niin kuin korttipakka päällekkäin, ja se kemiallinen reaktio saa sitä niin kuin tolleen korttitalomalliseen, eli se kääntää niitä pystysuuntaan enemmän kuin ne on normaalisti tiiviisti päällekkäin. Rakennekalkissa tosiaan sitä fosforia oli 3-5 kiloa on nyt näissä meidän kahdessa tuotteessa. Sitä fosforia ei tarvitse huomioida ollenkaan ympäristökorvauksen ravinnelaskelmissa, eli se fosfori saadaan sinne ihan niin kuin voidaan normaalin tapaan esimerkiksi karjalantaa käyttää. Se perustuu siihen, että rakennekalkki vähentää fosforin valumia tutkimuksien mukaan jopa yli 50%, ja se on monen vuoden tai kestää se vaikutus useamman vuoden ajan. Se on sama myös kipseissähän, ei tarvitse fosforia huomioida, just sen takia, että se sitoo sinne maahan paremmin sitä fosforia, eikä se lähde sitten valumaan sieltä pois. Että sellaista kalkkien osalta, jos tulee kiinnostusta kalkkiin, todennäköisesti sieltä Äänekoskelta tosiaan tulevaisuudessa saadaan tavaraa. Tällä hetkellä hehtaarikustannukset meidän kalkeilla, no riippuu maalajista, mutta se on sanoisin 110 eurosta 200 euroon levitettynä. Että me tosiaan toimijana ollaan sellainen, että meillä kaikissa tuotteissa on aina hinnoiteltu lähtökohtaisesti levityksen kanssa. Että me pyritään käyttämään paikallisia urakoitsijoita, että me ollaan tehty levityssopimus heidän kanssa ja hyö levittää meidän kalkit. Kalkkia on mahdollista myös ottaa itse levitettynä, silloin saa sitten levityskustannuksen verran hintaa alaspäin siitä. Mutta tosiaan lähtökohtaisesti yleensä, jos ei puhuta muulta maasta, niin alle 150 euroon korkeintaan nousee kustannukset hehtaaria kohti. Sitten siirryttiin kolmoskohtaan sinne maanparannusaineisiin. Näistä puhuminen on tänne seudulle, meillä on aika pitkät matkat, että meille tulee Imatralta ja Kotkasta tulee näitä niin kuin lähtökohtaisesti maanparannusaineita, että tänne on aika pitkä matka, rahtikustannukset nousee aika korkealle, mutta enkä halua lähteä näitä kuitenkaan pois täältä ottamaan. Sellaisissa tapauksissa, missä oikeasti on perusteltua käyttää, niin kannattaa myös maksaa korkeampaa hintaa kyllä niin kuin tuotteista. Ravinnekuitu, eli siis nämä on tuolta kartongin tuotannosta tulee nämä kuidut, ne on puuperäisiä kuituja, joita käytetään orgaanisen aineen lisäämiseen tuonne peltomaahan. Että ravinnekuidussa tosiaan on myös noita ravinteita, mutta lähtökohtaisesti se on kuitenkin maanparannusaine eikä lannote. Että tuossa on noi esimerkit Kotkan ravinnekuidusta, sitä tosiaan levitetään isoja määriä, 35 tonnia hehtaarille, ja siis kuutio painaa noin 400 kiloa, eli se on kuutiossa noin reilu tuplat tuosta se määrä, mitä sitä lähtökohtaisesti hehtaarille levitetään. Tuossa on noita ravinteita, ne on aina tuollaisia arvioita, koska noissa tällaisissa tuotteissa, mitkä ei ole niin kuin suoraan, tai siis että niissä on eräkohtaisia vaihteluita, niin sen puoleen nuo ravinnemäärät on merkattu tolleen arvioina. Fosforia, no typpeä se 130 kiloa orgaanisessa muodossa suunnilleen, niin siinä on liukosta yleensä 20-30 kiloa tuollaisessa levitysmäärässä. Sitä liukosen typen määrää ei kannata näissä orgaanisissa tuotteissa oikeastaan hirveästi miettiä, koska se typpi pyrkii oikeastaan tuo liukonen typpi noissakin niin yleensä aina vaihtumaan sinne, sitoutumaan sinne orgaaniseen ainekseen. Eli se kokonaistyppimäärä on ehkä niin kuin parempi mittari siihen. Ja siis typpihän sieltä organisessa muodossa lähtee vapautumaan sitten vasta, kun se tuote rupeaa hajoamaan siellä pellossa. Et sen puoleen lähtökohtaisesti ollaan puhuttu just, että syksyllä levitettäisiin näitä kuituja peltoja ja muokattaisiin sinne maahan. Ne alkaa hajoamaan siinä syksyn mittaan jo, ja ne on siellä keväällä valmiina pellossa, ja alkaa taas sitten, kunhan olosuhteet menee hyviksi, niin kunnolla hajoamaan siellä. Sitten siinä hajoamisen myötä ne ravinteet irtoaa typpi sieltä kasville käytettäväksi. Fosforia tosiaan 20-30 kiloa, josta huomioidaan 60%
laskelmiin, että siinä saadaan aika reiluja määriä fosforia peltoon. Tämä Kotkan ravinnekuitu on kalkkistabiloitua, eli tämmöiset kuidut pitää hygienisoida, niin meillä tulee Imatralta kompostoituna ravinnekuitua, ja sitten Kotkassa se on kalkilla stabiloitua. Eli Kotkan tavaralla on tuommoisen parin kalsiittitonnin verran kalkitusvaikutusta. Lisäksi tulee laajasti sivuravinteita, rikki, boori, mangaani, sinkki, kupari. Ja tuossa on tosiaan mainittu toi levitys 10-14 päivää ennen kylvöä. Se on meidän ohje siihen, että se perustuu juurikin siihen, että se hajoamistoiminta, kun lähtee käyntiin siellä maassa, niin se tarvii alkuun liukosta typpeä itselleen. Jos kylvetään heti tuollaisen orgaanisen kuidun levityksen jälkeen, niin todennäköisesti orastuminen ei ole taas asti, koska se hajoamistoiminta ottaa silloin kasvilta sen liukosen typeen käyttöön. Anteeksi, mikä tavara? Täytyy sanoa, että minulla ei ole henkilökohtaisesti siinä tarkkaa tietoa, että minkälainen tavara siinä on. Onko täällä kellään tarkempia kokemuksia, onko nähnyt analyysejä, osaako antaa siitä? Oletko mikin? Joo, Anu Rossi ja ProAgria Pohjois-Savosta ja jonkin verran Pohjois-Savossa tosiaan tuosta Kuopion Sorsasalosta, onko tämä nyt Fortum Wasted Solutions, tämä kalkkistabiloitu puhdistamo, eli hyvin samantyyppinen tuote kuin mikä teillä on tämä. Ja pitoisuuksissa on kyllä jonkin verran eroja, mutta siis vastaava käyttötarkoitushan siinä on, mutta en nyt sano pitoisuuksista mitään. Muistelen, että fosforia on ainakin pikkusen vähemmän, mitä sanoit noita teidän lukuja. Joo, tuossa fosforis itse asiassa on meillä myös niinku tuotantolaitosero, mitä on seuraillut useampaa erää nyt tässä työskentelyaikana, niin Imatran tavarassa on vähän vähemmän fosforia, että niissä on ihan meilläkin huomattu, että on niinku tuotantolaitoskohtaisia eroja. Mut uskoisin, että se tuote on myös ihan niinku hyvin lähelle verrattavissa tähän meidän ravinnekuituun. Sitten tosiaan ravinnekuitu, niin kuin nimestäkin jo näkee, niin siinä on ravinteita, ja sitten nollakuitu, niin siinä ei ole ravinteita. Se on ainoastaan niin kuin orgaanisen aineen lisäykseen, että siinä ei sit saa lannoitushyötyä yhtään. Käyttötavat eroaa silleen, että tosiaan kun tuossa tavarassa, kun ei ole itsessään typpeä, niin se vaatii sitä enemmän sitä typpeä sitten ulkopuolelta, että se vähän niin kuin leikkaa niitä käyttökohteita, että ennen satokasvin kylvöä niin ei nollakuitua kannata käyttää. Typesitoja kasvit on sitten taas eri juttu, että niiden kanssa se voi olla viisasta, mutta siinäkin ei kannata ehkä ihan noin isoja määriä, mitä tuossa on kerrottu, että sanoisin pari 30 tonnia voisi olla johonkin härkäpavun herneen kanssa, niin sellainen sopiva määrä näillä nollakuiduilla. Käyttötavat tosiaan lietelantojen tai nurmien kanssa, että jos on lietelantaa käytössä, niin nollakuitua voi käyttää sitten vähän niin kuin ravinnekuitua, että saat sen ravinteet siihen hajoamiseen sieltä lannasta. Ja sitten viherlannotusnurmien yhteydessä niin voisi levittää jo vuotta tai kahta, riippuu kuin pitkiä viherlannotusnurmia pitää, niin sen voisi tosiaan jo vuotta ennen päättämistä levittää sinne pintaan ja antaa muhia siinä ja sitten muokata, kun nurmi päätetään, niin se hajoamistoiminta kerkee alkaa siinä pinnassa. Myös satonurmien kanssa voi tehdä, käyttää siinä nurmen päättämisen yhteydessä, mutta silloin se käyttömäärät pitää aina katsoa tarkkaan, että sitten jos liikaa laittaa tätä nollakuitua ja meinaa seuraavana vuonna saada satoa sieltä, niin siinä voi tulla riski, että jos on liian korkea määrä, niin siellä typen puutteesta kärsii sitten kasvit. Sitten tässä, oliko muutekseen, kuinka moni tässä on viljelijä, kuinka moni on neuvoja, viljelijät, kättä ylös. Mites, onko tavanomaisen puolen vai luomuviljelijöitä? Nostakaa vaikka luomupuolen ihmiset kädet ylös. No, kiitoksia. Minulla on tässä tosiaan, meillä on muutamia tämmöisiä ihan niin kuin lannoitetuotteita on luomupuolelle ja on tavanomaiseen puoleen.
aloitetaan tästä luomupuolesta. Eli meille tuossa joulukuussa tuli tällaisia vinasseja ja melassia. Itse asiassa minulla oli muutakseen, unohin kokonaan tuon. Tuosta voi laittaa kiertoon. Siinä on rakennekalkki ja jos avaatte purkin, menee sormille sitä tavaraa, käykää pesemässä kädet. Se on niin voi iholle tehdä huonoa se, että ei välttämättä hirveästi kannata aukoa. Se taisi olla itse asiassa jopa seulomatonta tavaraa, että siinä jos vähän näkyy könttejä. Sitten tässä on vinassia tässä toisessa purkissa. Tosiaan noi vinassit ja melassi, meillä tuli kahta erilaista vinassia ja sitten melassi tuolta Naantalista myyntiin. Ne on ravinnerikkaita, nestemäisiä, luonnonmukaiseen tuotantoon soveltuvia lannoitteita. Nestemäisiä, mutta silti niissä on korkea kuiva-ainepitoisuus. Tuotteesta riippuen 43-63% on kuiva-ainetta. Ja tilavuuspaino on myös tosi korkea, että se on 1200-1400 kiloa kuutio. Ja se on vesiliukoinen tavara, tällainen esittely siitä. Siinä voitte hifistellä ja voi aukasta, se vähän haisee ja voi olla silleen sotkusta, että olkaa tarkkaan, että tämä ainakaan läikytä mihinkään vaatteelle sitä tavaraa. Tosiaan siinä nyt näkyy itse ne tuotteet. Typpi Kali rikkivinassi, jota me toimitetaan Lahdesta, niin siinä on 3,7% typpeä, 7,1% kali, 2,1% rikkiä. Typestä oli, ootahan nyt pitää ihan miettiä, tuossa lahentavarassa tuosta typpimäärästä on 2,3% on liukasta typpeä. Sitten Kajaanista toimitettava NS-vinassi, eli typpirikkivinassi, 3,1% typpeä ja 1,1% rikkiä. Siinä oli taas sitten 2,9% taitaa olla liukasta typpeä tuossa NS-vinassissa. Et niissä on vähän niin kuin suhteessa eroa NKS-vinassissa ja NS-vinassissa. Ja sitten NK-melassi, jota tulee Naantalista, että tänne alueelle silleen se on vähän kaukana, niin se on sitten typpikalitavaraa. Tosiaan käyttötavat, tavaraa voisi käyttää ihan tollasenaan, mutta levitys on hieman ongelmallista. Tosiaan sellaisenaan käyttömäärät olisi 1-4 tonnia hehtaarille riippuen aina tietystä tapauksesta, niin se vaatisi jonkinlaista nestelannoituskalustoa, että oikein lietevaunulla ei pysty niin pieniä määriä levittämään, niin lähtökohtaisesti ollaan siis tällä hetkellä markkinoitu ja tarjottu vinassia lietteen väkevöintiin, että jos lietteen väkevöintiin, jos on lietettä liian vähän niin kuin peltoalaan nähden, niin tuossa saadaan sitä riittosuutta kasvatettua. Ja sitten suuri hyöty on se, että kun saadaan lisää typpeä siihen levitettävään lantaan ja saadaan siihen just nimenomaan sitä liukasta typpeä, niin saadaan sinne kasveille kasvukauden alkuun tarjolla sitä typpeä helposti liukenevassa muodossa. Muodossa tosiaan, ootahan, niin jääkö mulle nyt. Ja siis meillä vaikka nyt niin kuin voi kuulostaa, että NKS-vinassi on Lahdesta ja tuo typpirikkivinassi on Kajaanista, että Kajaanin tavaraa tänne Pohjois-Savon suuntaan kannattaisi ehdottomasti niin kuin harkita, niin meillä on aika hyvin saatu hinnoiteltua silleen, että kannattaa miettiä tarpeen mukaan. Jos on kalitarvetta, niin silloin kannattaa vähän pitempi matka onkin Lahdesta, niin ajaa silti sieltä sitä tavaraa. Se kalimäärä on kuitenkin aika korkea tuossa ja näin. Tässä on minulle tämmöinen esimerkkilaskelma lietteen väkevöinnistä. Tosiaan tässä on Lahden NKS-vinassia 40 tonnia laskennallisesti laitettu 1000 kuution naudan lietettä. Naudan liettäjä arvot, ravinnearvot on otettu tilastosta niin keskiverto arvoja. Voidaan havaita, niin kuin, että tuolla saatu 3 kiloa on ollut ootahan nyt, tämähän vähän tarvitsee paneutua tähän.
Niin, 3 kiloa on ollut lähtötilanteessa kokonaistyyppi, ja sinne kun on 40 tonnia vinassia lisätty lietteen sekaan, niin ollaan saatu kokonaistypen määrä nousee 4,4 kiloon, ja liukosen typen määrä on saatu nousee 1,7 kilosta 2,6 kiloon kuutiota kohti siis. Ja tuossa alhaalla on kustannusvaikutusta niin kuin esitelty, että tuossa on vertailtu kokonaistyyppimäärä on sama pelkällä lietteellä ja väkevöidyllä lietteellä, niin levitysmäärä on voitu pudottaa tuollainen 6 kuutioa hehtaaria kohti alaspäin. Tuo on aika pien loppupeleissä nyt kyllä tässä esimerkissä tuo väkevöidyn lietteen käyttömäärä silleen, että 12,5 kuutio on aika vähän määrällisesti hehtaaria kohti. Tyyppimäärä tuolla 12,5 kilolla on 55 kiloa noin. Että sellainen tuote otahan miettiin tuon. Kysymys. Millä sä ajetaan ja mikä on vastaanottotila? Siis kysymys oli tosiaan, että millä toimitetaan ja mihin sitä voi ottaa vastaan. Meillä ei ole siihen mitään rajoitteita lyöty, että sitä jotkut on ottanut kuution kontteihin, mutta siis lähtökohtaisesti lietteen väkevöintiin, kun toimitetaan, niin toimitettaisiin suoraan sinne lietteen sekaan. Ja tavara liikkuu säilyöautoilla. 15-45 tonnia on kuormakoot ja hinnat vaihtelee sitten niin kuin kuormakokojen mukaan. Mutta siis tilan omaan säilyöautolle. Riittikö vastaukseksi? Sitten siirryt tavanomaisen puolen lannoitteisiin. Eli meillä olisi ammoniumsulfaattia, jota voisi käyttää juurikin samalla tapaa esimerkiksi kuin vinassia, eli lietteen väkevöintiin. Meillä on saatavilla ammoniumsulfaattia, siis ammoniumsulfaatti on tyyppirikkilannoite. Meillä on sitä saatavana kiteenä sekä liuoksena. Kiteessä 21% typpeä, 24% rikkiä ja liuoks on 42% liuosta, niin siinä on 8,8% typpeä ja 11% rikkiä. Tosiaan käyttökelpoista typpeä, liuoksesta typpeä ja sitä voi käyttää liuoksena ruiskulla tai nestelannoittimen kanssa tai sitten sitä liuosta voisi käyttää just niin kuin vinassiakin niin tavanomaisella puolella lietteen väkevöintiin. Kuormakoosta riippuen, katsoin tänne Kuopion hintoja, niin 95-100 euroa tonni on toi liuos. Eli se voi, jos nyt rupeatte typpikiloa ynnäämään, niin olla jonkun muutamia euroja kalliimpi kuin pussitavara, mutta sitten jos lähdette laskemaan levityskustannusta, jos lietteen levitysmäärää hehtaaria kohti lasketaan, niin silloin se koneen levityskustannus laskee aika merkittävästi. Rakeisena voidaan toki levittää myös sitten ihan hajalevittimellä ja näin. Ja tässä ammoniumsulfaatissa tulee muistaa, että se alentaa pH:ta pellossa, että jos on matala pH ennestään, niin silloin ei kannata isoja määriä kyllä ammoniumsulfaattia käyttää. Tuomas tietää paremmin tuosta. Mie en itse asiassa osaa kertoa hirveästi tuosta, että paljon se alentaa, minkälaisessa määrissä se alentaa pH:ta. Mutta sitten taas, jos on niinku korkein pH-lohkoja, niin silloin voisi harkita ammoniumsulfaatilla sitä, että saataisiin sitä pH:ta veettyä alaspäin sieltä. Sitten täällä on minulla nämä lietteetkin vielä mainittu. Meillä tosiaan Soilfoodilla on myös biokaasun tuotannosta noita lietteitä ja lannoksia tuolla Hämeen suunnalla oikeastaan, että ne on vähän semmoisia paikallisempia tuotteita. Virolahelta meillä tulee myös luomukelpoista lietettä ja siis tulevaisuudessa tulee todennäköisesti useammaltakin paikalta luomukelpoisia näitä lietteitä biokaasun tuotannosta. Nämä varmaan on aika monelle jo ennestään tuttuja pointteja lietteen käytössä, koskee karjalantaa myös, että lannoituksen lisäksi myös ruokitaan mikrobiaktiivisuutta organisilla kierrätystuotteilla ja näin. En lähde niistä sen enempää, ne on tosiaan aika paikallisia tuotteita tuolla Hämeen suunnilla. Lisäksi meillä on Soilfoodin kautta
nämä ei ole mitään meidän NS-omia tuotteita, nämä on maahan tuotua tavaraa, että välitetään luomukelpoisia, ne on kaikki luomukelpoisia lannoitteita, tai siis hiveniä tuota, eli boori, kupari, tsinkki, kali, SOP, kiseriitti, patentkali. Ja lisäksi on luomukelpoista kipsiä saatavilla, luonnon kipsiä meidän kautta, jos on pH ennestään korkealla ja kalsium-magnesium-suhdetta tarvii ruveta säätämään. Jos tavanomaisella puolella kipsiä haluaa käyttää, niin varmaan eikö tästä Siilijärveltä tuu kipsiä. Se on tavanomaiselle puolelle viisaampi. Eikö se näin ollut käsittääkseni? Luonnon kipsillä käyttömäärät 2-4 tonnia hehtaarilla. Kiitoksia. Kysyttävää palautetta saa antaa, kuin vapiseva ääni oli ja kädet tärräs. Hyvä, kiitos. Ei huomannut, että joo, kiitoksia ja tulkaa ihmeessä nykimään hihasta, jos herää kiinnostusta, niin jutellaan lisää. Joo, tuleeko kysymyksiä tai kommentteja? Onko chatissa? Ei ole. Elikkä sitten voidaan lähteä lounaalle ja ennakkoilmoittautuneille on lounas varattu. Ei meitä taida olla sen enempää kuin mitä ilmoittautui. Niin hanke maksaa lounaan. Se on tuolla yläkerrassa. Ja 12.30 jatketaan. Tiijok sinne etäyhteyden päähän, että katkaistaan yhteys ja jatketaan sitten 12.30. Ja velimikko Suihkonen tulee kertomaan sitten peltotuhkan käytöstä vähän viljelijäkokemuksia heti lounaan jälkeen.